Eli siinä mielessä tavallaan ne realiteetit on, että jos et saa valmis panostamaan ja pistämään eforttia siihen, niin ylitunnon saaminen on todella todella vaikea käytännössä. Se, se on se karu re realiteetti tarkoittaako sitä, että kaikkien kannattaa luovuttaa eikä yritetä osakesijoittamista? Ei tietenkään. Tässä on myös, ei tämä binäärinen, ei nolla tai sata vaihtoehto. Monille myös, jos on sama aikaa tosi kiinnostunut taloudesta ja haluaa oppia, totta kai sijoita osakkeisiin. Se on ihan loistava tapa oppia niistä yrityksistä ymmärtää taloudesta, plus se on aika hauskaa. Hei, milloin sä viimeksi tarkistit sun sähkösopimuksen hinnan? Lumo Energia on tämän jakson yhteistyökumppanina ja he tarjoavat nyt kaikille Fytykästin kuuntelijoille 5 euron alennuksista uusista sähkösopimuksista. Heillä on erilaisia sähköpaketteja ja he auttavat sua löytämään just sulle sopivimman. Osoitteessa www.lumoenergia.fi pystyy tarkastelemaan eri paketteja ja myös tekemään sopimuksen vaivatta. Käyttämällä koodia Fytykäst saat tämän alennuksen käyttöön ja koodi on voimassa vuoden loppuun saakka www.lumaenergia.fi Linkki löytyy myös jaksokuvauksista. Käykää tsekkaa, mutta nyt mennään jaksoon. Hello, hello. Tervetuloa takaisin taas Mun nimi on William von Dapallin. Ennen kuin mä esittelen tuon meidän toisen hostin tuossa, kenette kyllä tiedätte, niin, niin tota, muistutus, jos katsotte tätä YouTubesta, niin tilatkaa kanava. Jos kuuntelette Spotifysta tai Apple Podcastissa, niin tilatkaa kanava. Kiitos. Mitä kuuluu, Isak? Hyvä kuuluu. Munkin pitää mennä muistaa. Mä en, mä en ole ihan varma, onko mä itsekään tilannut meidän kanavaa. Mä, mä aika sinänsä, varma, että sä et sinänsä, niin, se voi hyvin olla. Koska sinänsä mun ei tarvi, koska mä teen nämä jaksot sun kanssa. Mm. Mutta tota, se olisi kai hyvä meidän numeroiden takia, jos mä tilaisin. No, se on niinku vähän matala oleva, oleva on tota, siis niinku helppo, helpot pois tavallaan, jos, jos oma niin. tiimi tekisi nämä jutut, mitä pyydetään. Niin, niin tota, on varmaan ihan hyvä idea. Kyllä. Mitä sinne kuuluu? No ihan hyvä. Ei, mitäs tämä nyt tämmöistä marraskuuta? mennään. Ja, ja tota, vaikka ei täällä ei saa tehdä aika viittauksia, koska tuottajat tappaa, mutta niin, niin tota, kuitenkin nyt on 2020 ja perjantai 13. päivä, niin, niin tota, ihme, ihme, kyllä saatiin lähetyskäyntiin ja, ja tota, toistaiseksi vielä mennyt ihan hyvin. Mut, tota, katsotaan, mitä tässä tulee. Mutta varmasti tulee hyvä, koska meillä on taas hyvä, hyvä vieras studiossa Sauli Vileen Inderessiltä. Tervetuloa. Kiitos. Mä voin teidän kanavan tilaaja. jo. Yes. Hyvä. Ainakin kaksi tässä Kiitos. Sit on. Niin se on, se on jo jotain. Tota, joo, tosi kiva, kun pääsit, pääsit tulee, tota, me ollaan monessa jaksossa tässä ihmetelty ö, talouden menoa tietenkin, mutta myös osakemarkkinoiden menoa ja, että tässä on ollut monelta, että mitä, mitä hitsi oikein tapahtuu, kun korona lähti päällä niin kuin maaliskuussa ja, ja, tuli, tuli aika, aika raju reaktio osakemarkkinoilla ainakin tälleen nuorena osakesijoittajana vielä, niin ei ollut nähnyt, nähnyt vastaavaa. Ja, ja sit kuitenkin nyt mennään, mennään niin kuin lähellä tai tietyissä indekseissä, all time puoli vuotta myöhemmin tai vähän päälle puoli vuotta myöhemmin, niin mitä täällä oikein tapahtuu? Kyllä se, sen verran voin sanoa, että kyllähän se, se maaliskuu oli, oli aika dramaattinen tämmöiselle kokeneemmallekin, kokeneemmallekin sijoittajalle. No, mutta jos, jos lähdetään vähän miettimään taaksepäin sitä, että mitä silloin, mitä silloin tapahtui, kun tämä koronakriisi iski päälle, niin mehän oltiin tilanteessa, että meillähän ol, me, me ol, me ol, meillä oli riski siitä, että tästä tulee merkittävästi vakavempi kriisi, mitä finanssikriisi itse asiassa oli. Eli meidän talousjärjestelmä oli niin kuin olisi oikeasti uhannut ajaa totaalisesti kalliolta alas. Käytännössä meidän talousjärjestelmähän ei ole suunniteltu tämmöiseen, että se äkki pysäytetään tälleen. Sitä kukaan ei ole niin kuin ikinä miettinyt, että jouduttaisiin tämmöistä tekemään käytännössä. Äh, mitä tapahtui? Keskuspankithan tämän homman pelasti, niin kuin monta kertaa ennenkin, mutta nyt tavallaan, jos keskus, ja, ja, mutta ehkä isona erona aikaisempaa oli se, että valtiothan oli myös nyt hereillä. Valtiothan on historiallisesti ollut aika, e, jos mietitään, niin finanssikriisissä toki Yhdysvalloisvaltio oli, oli, muka, oli mukana jo, mutta esimerkiksi eurokriisin jälkeen, niin kyllä euro, eurooppalaiset valtiot oli on elvyttänyt hyvin, hyvin nihkeästi, mutta nyt oltiin pallon päällä sinänsä, lyötiin elvytys, tajuttiin, että nyt tämä on ainoa tapa, estää tää. Ja tietyllä tavalla se koronan jättämä aika dramaattinen kuoppa, niin se lapioitiin täytiä seteleitä, niin kuin voi, voi näin havainnollistaa. Ja, että, että on tavallaan se, ja miksi pörssi on reagoinut noin nopeasti? Se on varmaan ton pitkän alustuksen jälkeen se, mitä sä tietää, niin siis, Jos me katsotaan Yhdysvaltojen pörssin SP500 tulosennusteita, tai SP500 on karkeasti puolet maailmanmarkkina-arvosta, eli se, niin tosi, se antaa hy tosi hyvän kuvan maailman pörsseistä, niin ensi vuonna oltaisiin tekemässä all time high tulokset. Eli tietyllä tavalla pörssin näkökulmasta niin tämä koronakuoppa, tämä tulosromahdus jää vaan tähän vuoteen. Se on hyvin lyhyt, se on väliaikainen. Tulokset laskee tänä vuonna S&P 500 luokkaa 20 prosenttia. Eli se hitti on itse asiassa yllättävän pieni. Miksi se jää? Jos sä mietit firman, firmojen arvonmääritystä, kuinka paljon sen yhden vuoden tuloksen 20 pinnan lasku pörssien yhtiön arvoon, ei sillä hirveästi ole itse asiassa. Että tässä mielessä, jos ne tulosennusteet pitää kutinsa, niin pörssi on toiminut, pörssi on toiminut ihan jossain määrin operationaalisesti. Toki se on yllättävää, että me päästään noin nopeasti all time high -tuloksia, ja se on hyvin yllättävää, että se tulospudotus jää noin pieneksi. En missään nimessä keväällä itse uskonut, että en yritä sanoa, että itse osasi ennustaa että missään tapauksessa. Mutta mut näin se markkina on. Vähintään 90-10 markkina lopulta oikeassa. Hmm. Se pitää muistaa. Markkina on hyvä kunnioittaa. Voidaanko me lähteä purkaa sitä väittämään, että se on mennyt rationaalisesti, koska se on monelta kulmalta katsottuna vaikea ymmärtää ainakin näennäisesti, että miten se voi olla näin. Mutta sitten ehkä pitää ymmärtää sen osakemarkkinoiden yhteys talouteen ja ylipäätään se, että mikä saa osakemarkkinat pysymään korkealla. Niin mm. lähdetäänkö purkaa sitä, että miten mm. voi olla, että osakemarkkinat voi tämmöisessä maailmantilanteessa olla all time high. Niin, jos me mietitään tavallaan, sitä lähdetään purkamaan, niin sulla on kaksi komponenttia, mitkä määrittää, mitkä määrää, missä pörssi on. Sulla on tuloskasvu, eli firmojen tuloskehitys, ja sitten sulla on se, millä arvostetaan se arvostuskerroin yksinkertaisuudessaan. Riittävän pitkä aika otetaan tulokset, ja pörssi menee kädessä aina. Jos otetaan sadan niin vuoden käyrä tai 50 vuoden käyrä, niin sä et oikeastaan, se korrelaation on käytännössä täydellinen. Se, se, se kertoimien heilunta niin sanotusti on aika pientä itse asiassa, niin – meidän kertoimethan on ollut jo pitkään nousus tässä sen takia, että korot on nollissa. Se on täysin loogista. Jos riskitöntä tuottoa ei ole, niin no, riskitön korko on yksi komponentti, millä mikä määrittää osakkeiden hinnoittelua. Jos se painetaan nolliin, se on selvää, että osakkeiden kertoimet nousee. Niin on käynyt. Mutta se tuloskomponentti, niin kuin kävin läpi, niin siis se, se tavallaan se tulospudotus jää heillä näkymin näin pieneksi, ja näin, jonka ta takia niin se, se elpyminen on ollut niin, niin voimakasta siellä. Ää, ehkä se, että jos miettii, oliko se rationaalista se kevään romahdus, niin se ehkä mikä siinä oli, niin mun mielestä edelleen ehkä kaikki ihmiset ei, ja sijoittajat ei ymmärrä sitä, miten lähellä me käytiin oikeasti kuilun reunalla jälleen, mikä on way tosi Mun mielestä huono juttu, että tämä meidän talousjärjestelmä nykyään siinä muodissa, että me kymmenen vuoden välein vähintään käydään kuilun reunalla ja olla huh, onneksi keskuspankit pelastetaan homma, se ei ole kovin hauskaa oikeasti, mutta näin se, vaan, näin, se vaan on. Me oltiin aika lähellä, se oli, itsekin monta kertaa sanoin, että se oli tosi pelot, ilta, oliko se sunnuntai ilta kautta yö silloin, kun Fedi meni Oolin käytännössä, jos, muistatte sen hetken silloin, kun Fedi ilmoitti ennen markkina että he ostaa kaiken oli, niin kuin suunnilleen. Ja sitten kun markkina avaa, niin limit down miinus kymmenen pinnaa. Et markkina tavallaan koolaa sen Fedin bluffin. Sitten on, sitten miettiä, että, hitto, että onko tämä nyt tässä. Nytkö markkinan luottamuskeskuspankkeihin, nytkö se oli tässä, koska tämä on loput kokonaan, niin kuin tiedetään. Et siinä mielessä siellä oli ihan aito uhka siitä ja ja se, että ehkä yksi, yks asia, mitä markkinat ei osannut arvioida mun mielestä täysmääräisesti, oli se, että miten iso vaikutus näillä valtioiden massiivisilla elvytystoimilla todellisuudessa on ollut. Se on ollut ihan massiiviset tavallaan se, että valtiot on kaksinkäisin kaksinkäsin änkenyt rahaa talouteen, pitänyt ne pyörät pyörimässä. Tämmöistä ei ole ikinä ennen tehty ja sinänsä niin sen takia ehkä oli vähän vaikea hahmottaa, mikä, mikä se oli ja miten nopeasti nämä tukipaketit saatiin liikkeelle oikeasti. Nähän meni meni sukkana läpi melkein maassa kuin maassa käytännössä. Joo, siinä ei ihan hirveästi väitelty kyllä, että se oli ei. harvinaisen nopea reagointi. Ja tietenkin nyt sitä on paljon pohdittu tässä nyt, että, okei, että se oli niin kuin monen mielestä pakko tehdä, joidenkin mielestä ei, mutta monen mielestä pakko tehdä, jotta, jotta ei, ei menty heti kuulun yli, koska mm. se olisi ollut sitten, no kuka ei tiedä, mitä siitä olisi seurannut, mutta se ei ihan hirveän hyvältä näyttänyt siellä parin viikon aikana. Ei. Maaliskuussa. Muuten nyt tavallaan pitkä aikavälin kysymys on se, että mitä me ollaan luotu tämän massiivisen elvytyksen kautta, että mehän ei oikein tiedetä vielä, että mihin tämä kaikki johtaa. Pahimmillaan tietenkin se voi olla, että pysytään pitkään tämmöisessä nollakorkoympäristössä ja se velka on vähän enemmän harmitonta kuin mitä se olisi, jos korot lähtee ampaseen ylös, mutta se, sehän kuitenkin tuntuu, että se on, se on tietyllä tapaa tämä, koska, koska tota, ilman, ilman, sitä keskuspankkien massiivista elvytystä niin ei oltaisi tässä tilanteessa, missä ollaan nyt, mutta mm. onko se enemmän kuitenkin, miten paljon tavallaan, jos miettii sitä, että, että, siinä on tietty dissonanssi sen reaalitalouden ja osakemarkkinan välillä kuitenkin, että vaikka tulos tiputus ei jää niin isoksi, niin kuinka paljon tavallaan siitä ostamisesta auttoi siihen tavallaan niin kursseihin ja kuinka paljon oikeasti vaan siihen niin kuin tavallaan alla olevaan talouden niin ylläpitämiseen vai kulkeeko ne kuitenkin niin täysin käsi kädessä? Niin meinaat keskuspankkielvytyksen. Niin. No, kyllähän siis, kyllähän keskuspankkielvytyksen isoin vaikutus on totta kai pääomamarkkinaan. Se on ihan selvä. Se sieltä tämä niin sanottu trickle down efekti, mä mitä sen suomeksi, suomeksi onkaan, mutta tää, että se valuisi sieltä sitten reaalitalouteen. Se vaikutushan on se on muista todistettu viisin vuoden aikana, että se on aika ohut. Se paluu valitettavan heikosti sieltä. Mutta samaan aikaa pitää muistaa, että kyllähän pääomamarkkina myös ohjaa taloutta aika voimakkaasti itse asiassa. Et se on ehkä se, kun itse melkein kallistun sille puolelle, että pääomamarkkina ohjaa taloutta enemmän kuin talous pääomamarkkinaa. Mutta mut siis se, on, se on ollut se, mutta se, mut se on kohdistunut ihan suoraan sinne, sinne reaalitalouteen sitten itse asiassa. Se on, se, on taas, se on taas se, mikä komponentti on tullut suoraan sinne, ja se on ollut ihan älyttömän tehokasta. Ja kyllähän tämä siis niin kun toki herättää tiettyjä kysymyksiä, kun katsotaan sitä tehoa, mikä se on ollut. onko siinä järkeä, että se elvytys tehdään sille, että keskuspankit painaa rahaa, ja, tai keskuspankit niin kun nostaa kaikkien omaisuusarvojen arvoja, vaan mikä hyödyttää kuitenkin aika rajallista porukkaa, ja se valuu reaalitalouteen hita huonommin, versus se, että valtio elvyttää sitten suoraan, mikä taas valuu tehokkaasti sinne reaalitalouteen. Eikö Yhdysvalloissa vaikka tämmöinen, että sä lähetät niinku rahaa kaikille kansalaisille, niin sanottu helikopterirahaa käytännössä, niin onhan se nyt tehokas elvytyskeino. Onhan se huomattavasti tehokkaampi kuin se, että S&P 500-kursseja saadaan ylös. Siitä hyötyy kohtuullisen paljon pienempi porukka, eikö niin? niin nimenomaan. Niin. Et siinä mielessä... Mutta siis, niin, siis kyllähän se, se, se on edelleen se, mitä kautta se vaikutus on toiminut tällä, toiminut tällä hetkellä. Joo. Niin, tätä mä tätä hain tällä vähän epäselvällä kysymyksellä, mutta mut tavallaan ää, sit, sit on paljon esitetty väitteitä siitä, että et, et se, että me ostetaan laajasti kaikkea ja, ja tuetaan valtio, valtioidenkin toimesta sit taloutta, niin, niin se johtaa myös siihen, että me ei päästä eroon tavallaan niistä tehottomuuksista, mitä ennestään jo löyty. Löytyy mm -hmm. paljon niin zombifirmaa ja firmaa, mm -hmm. joka ei selviisi muutenkaan hirveästi, mutta joka, johon puhutaan nyt vähän keinotekoista elämää. Niin, mm. niin, niin oletteko te nähnyt tämän ongelman? Ja onko tämmöisiä firmoja jopa pörssissä? Äh, no siis, on, on siis onhan tämä toki ongelma. Eihän siinä on kahta sanaa. Onhan tämä siis, tää, mehän ollaan keskellä niin kuin täysin poikkeuksellista tämmöistä talouseksperimenttiä niin keskuspankkien toimesta. Mä joskus Sanon sanonut, puol, puol leikillä ja puol tosissaan, että talo, jos ajatellaan, että talous on näytelmä, niin historiallisesti miten tämä on mennyt niin kuin ennen finanssikriisiä oikeastaan, ennen aikaa, niin kuin, eli vajaa vi, niin kuin no, 2007-2008 alkanutta, niin tota, ää, meillä on, ketkä vetää nä, näytelmän pääosaa, no meillä on siellä käytännössä, niin kuin, Yritykset on siellä, siellä on kuluttajat, sitten siellä on niin kuin valtiollahan on kuitenkin ollut selkeä rooli. Ja keskuspankit on ollut joku, ne on varmaan ollut kuiskaaja. Ne on ollut siellä. Kaikki tietää, että se on, mutta se on vähän joku hämyinen. Kukakohan se on siellä, mutta siellä on joku kuitenkin sen lavan alla, eikö niin? No, 12 vuotta kelataan eteenpäin, niin keskuspankit vetää pääosaa, sivuosaa, ne on äänittäjä, ne on, ne on puvustaja, lavastaja, ne on ohjaaja, ne tekee kaiken käytännössä. Niin onhan tämä täysin poikkeuksellinen tilanne ja se, että mihin asti meillä on osa keskuspankkeista mennyt, se, että se pelkästään se, että saustat, ostat, sä ostat niinku bondeja niin kun ostat, lainoja markkinalta, niin se ei riitä, vaan se, että me Euroopassa meillä alkaa olla ongelma, se, että Saksalla, Saksan bondeja kohteena voi ostaa EKP. Japanissa on menty siihen, että siellä loppukäytännössä bondit kesken aikanaan, niin alkoi ostaa osakkeita. Japanin keskuspankki onkin suurin omistaja tai suurimpi omistaja joukossa kaikissa Japanin isoissa listatuisyhtiöissä. Se on aika absurdi tilanne, eli se printtaat niin tyhjästä jenejä ja sen jälkeen sä ostat tota, osakkeita joku voisi kutsua sitä sosialisoinniksi. Sveitsin keskuspankki on mennyt vielä pidemmälle. Tästä on niin kuin ihan, siis kuvastaa vasta absurdiutta, mutta siis Sveitsin keskuspankki printtaa frangia, ne ei voi ostaa kotimaasta osakkeita, kun se pörssi on liian pieni, niin ostaa ulkomaalta osakkeita. Ne on yksi Applen suurimpi omistajia, on yksi, yksi Googlen on ne on Suomessakin, ne on Nokian iso omistaja, ne on Stura, Eli Sveitsin, kansa, print, Sveitsin keskuspankki printtaa frangeja, ostaa ulkomaalta osakkeita, osakkeet tuottaa hyvää, esimerkiksi maksaa osinkoja, ja Sveitsin val, keskuspankki tulottaa Sveitsin valtiolle. Ne on Nyt mä tässä. tajun, miksi se Malina haluaa takas markkaa, niin mekin voitaisiin printtää vähän ja mennä kaupoille. <laughs> se, se, on, se, on, vaan huono, se on huono juttu, että meillä, tota, meidän markka ei kelpaa samalla tavalla. Jos me alettaisiin printtaa sitä, niin markka arvo, arvo että se romahtaisi versus taas, kun Sveitsin frangi on niin poikkeusasemassa. asemassa. siis pointti, tässä, niin, täs, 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 me ollaan ajauduttu tosi syvälle tuntemattomille vesille, tosi pitkälle. Me ollaan niinku alueella, mitä... Nämä ajatukset on täysin absurdeja. jos, jos mä, mä, mä oon valmistunut koulusta reilu, mitä, reilu 10 vuotta sitten. Jos mä olisin sanonut näitä ajatuksia silloin siellä luennolla, mutta olisin heittänyt pihalle sieltä koulusta, koska ei se ollut mitään järkeä. Negatiivisia korkoja, ei niin pitänyt olla mahdollista. Tässä sitä ollaan. Parhaillaan negatiivisten korkojen ympäristössä. Tämä on. Ja päästäänkö näistä miten eroon, niin saas nähdä. Saas nähdä. Ei ole, ei ole helppoa, varsinkin niin kuin noi se, että keskuspankit, varsinkin kun mennään tuonne osaköystöjen puolelle ja tuonne, niin en, mä en ihan, ihan äkkiä enää, että tästä on paluuta normaaliin. Tai niin kuin se NS, mikä on normaalias mutta siihen niin kuin vanhaan aikaan. Niin en, en, en kyllä näe, että me ollaan tässä keskuspankki, keskuspankkitaloudessa ollaan. Niin toi, toi saas nähä on mielenkiintoinen pointti, koska kuka, kukaan ei tiedä, ja, ja, mutta mut voiko siinä olla semmoinen riski, että jossain vaiheessa, jos puhut absurdista, paljon käytetään sanoa absurdi, niin voiko olla, että niinku maailma tulee jollain tavalla järkiin, ja se niinku todellinen, tässä voi olla niinku teoreettisia erimielisyyksiä, että kuinka todellinen tai alkuperäinen se niinku kuluttajan ja yrityksen välinen tota talouden pohja on, että niinku, ja mikä valtion rooli ja keskuspankin rooli siinä kaikessa on. Mutta jos se puskee läpi sieltä se totuus, että okei, okay, nämä firmat on tuottelijaita, nämä ei, ja nyt me viimeinkin nähdään siellä ja ymmärretään tämä kaikki tämä, niin kuin, koko tämä illuusio, mikä ollaan luotu keskuspankkirahan myötä tähän päälle, tavallaan hajoaa, niin se hajoaa pahemmin kuin koskaan, jos me ollaan niin pitkällä av avomerillä. Mutta näet sä, että on niin paljon intressiä ylläpitää tätä, että on jollain tavalla nyt vaan pakko? Niin, no siis eihän meillä siis niin kuin – siis ei, eihän esimerkiksi tässä kriisissä, eihän meillä ollut mitään muuta vaihtoehtoa tietenkään, kuin, niin, kun, jatkaa näitä elvytystä, vaihtoehto on, on, käytännössä huonompi aina. Siis se että, se että, mietitään, että miksi, miksi EKP, vaikka miksi, me raken... miksi, EKP tekee, tekee näitä toimia, kun tekee se, että Italia ajautuisi tota velkasaneeraukseen, se löysi läpi suoraan Euroopan pankkisektorille, meille massiivinen pankkikriisi siitä. Ää, me... Totti, toki, to, toki tätä pitää, pitää jatkaa ja joo, tästä saa aika helpostikin piirrettyä semmoisen tosi ruman skenaarion, jossain podissa, podissa semmoista joo. täällä, täällä piirrelly, semmoisen saa, mutta sitten, että niin kuin sanoit, niin kukaan ei halua sen tapahtuvan niin. käytännössä, eli kyllähän niin kuin totta kai keskuspankit ja valtiot tekee kaikkeensa, että näin ei, näin ei tapahtuisi ja se, että Milloin semmoinen tapahtuu, tapahtuuko semmoinen ikinä, niin en siis se voi hyvin olla, että, olla, että me, ollaan kaikki kolme eläkkeellä, niin kuin se tapahtuu. Se voi olla, että se ei tapahdu. Se voi olla, että tapahtuu ensi vuonna. Edelleen pitää muistaa, että tämä järjestelmä, tämä on luottamusjärjestelmä. Mm -hmm. nykyinen niin tässä on lopulta kysymys käytännössä. Meidän rahajärjestelmästä. Siitähän ei taas sen. Ja sinänsä ehkä lohdullista myös toki se, se pitää muistaa, että eihän mikään rahajärjestelmä on ikinä ollut ikuinen. Oikeasti. Rahajärjestelmät on niin erittäin pitkänä maailman historiaa. Nehän, nehän, nehän on, vaihtunut aina käytännössä. Ja siinä mielessä onhan, eihän sitä nyt niin, kuin niin, dramaattisen pitkäänkin kuin Yhdysvaltain dollarilla kultakannassa kuitenkin. Siis sille, että, että se, että kyllä tästä varmaan siis semmoisenkin skenaarion saa piirretty, että me jossain vaiheessa meidän järjestelmä niin kuin muokkautuu seuraavaan vaiheeseen ilman mitään massiivista kriisiä. Kyllä semmoisenkin toki on ihan varma, miten se toteutuisi, mutta semmoinenkin on mahdollista. Ja siinä mielessä tavallaan tämä on epämiellyttävä aikaa siinä, että sulla on nämä riskit, sä tiedät, että se hirveästi on järkeä, sä samaan kaikki perustuu luottamukseen, siinä on aika vähän niin faktaa, mihin se voit, niin kovaa faktaa, mihin sä voit nojata, sun pitää vaan uskoa, että se homma toimii ja luottaa, että nämä keskuspankit hoitaa tämän homman käytännössä ja pitää tämän paketin pystyssä. Se on, ei, tää on mitään niin kuin, ei se olisi paljon kivempaa, että siellä talouden näytelmässä pääosa oikeasti vetää ne yritykset kuluttajat vaikka, vaikka valtiot, ja että ne keskuspankit olisivat siellä kuiskaan. Se olisi paljon kivempaa kuin se, että ne keskuspankit on itsessään ja vetää sitä monologia lavalla. Niin, nimenomaan. No, kyllä. Ja niin kuin sijoittaja kyllä. piti just tulla siihen, että mitä niin kuin sijoittajana nyt pitäisi sit ajatella kaikesta tästä. Ja sanoit vasta siis osittain, mutta mut onhan se niin kuin vaikea, koska hyvä sijoitus perustuu mm. siihen, että sä sijoitat sen firman fundamentteihin ja pitkällä aikavälillä ja siis. haluat omistaa sitä, mutta nyt on vaikea saada niin kuin tietoa siitä, että, että tota, hyvät, hyvät firmat on varmaan aina hyviä firmoja, oh. Äh, mutta sitten on sama aikaan tilanne, missä, missä puhutaan paljon siitä, että tämä 60-40 malli äh, salgussa on, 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 totaalisen rikki. Niin on. No onhan se, kun korot ei, ei, ei niin kuin, sä saa tuottoa samalla tavalla ja, ja tota, Oliko se sä, kuka sen, oliko mikä, se, se mikä, se, on muuten? Voitteko selittää niille, jotka ei tiedä, mikä 60-40 malli on? 60-40 malli, jos se on se, on se, se malli, että mitä ollaan historiallisesti ajateltu, että paljon meillä on korkoja ja paljon meillä on osakkeita, niin se on varmaan ollut semmoinen, siis varmaan semmoinen jonkunnäköinen normaali allokaatio, että sulla on vaikka 60 pinnaa osakkeita ja 40 pinnaa korkoja. No. Siis tämä on, millä on menty ja ylipäänsä tämä on se, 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 on se millä missä miksi eläkeyhtiöt on liikkunut, niillä on tietty määrä osakkeita ja tietty, mä, tietty, määrä korkoa. on ehkä eläke, eläkejärjestelmässä on ehkä ollut, että osuus on jopa isompi, mutta kuitenkin. Oliko se joka laitoi sen viitin että se oli aikaisemmin risk-free return ja nyt se on return-free risk? Kyllä. <laughs> niin, ei, niin. Ei, näinhän, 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 se, näinhän se on. Siis, siis, jos, siis se, että, jos, me mietitään vielä siis sitä, että siis, monesti näissä keskusteluissa on aina se, että me nähdään, että osakkeet Jostain syystä se keskustelu että me nähdään näitä mörköjä riskejä ja sitten on silleen, että nyt ei kannata kyllä omistaa osakkeita. Mutta jos me oikeasti mietitään, niin että mihin, jos me yritetään pureutua vielä siihen ytimeen, että mitä, siellä, niin kun, mitä me tehdään tällä hetkellä meidän rahajärjestelmässä, mehän printataan ihan valtavasti sitä valuuttaa. No oikeastaan mitä tahansa hyödykettä, jos me valmistetaan sitä liikaa, niin mitä sille tapahtuu? Sen hinta laskee, eikö niin? Ei taas se vaikeampaa käytännössä niin Kysyntä tarjonta. Me printataan, printataan, printataan. Sitten joku kysyy, että miksei valuutat heikkene? No tavallaan kaikkihan printtaa niitä, niin eihän ne valuutat heikkenet toisiaan vastaan. Mutta jos katsotte kaikkea mitä sillä valuutalla voi ostaa, katsotte pörssiosakkeita, bondeja, kiinteistöjä, infrastruktuuria, mitä tahansa tämmöistä niinku sijoituskohdetta. Kyllähän me nähdään se inflaatio siellä, niin sanottu niin asset price inflation. Kyllähän se siellä tulee läpi käytännössä. Se on sen printtaamisen niinku lopputulema, että se voi ajatella myös näin päin. Näin päin. Ja sitten jos mietitään tavallaan, että et, et jos me printataan, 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 mihin se johtaa, no Siis tottakai siellä, siellä on se iso mörkö, on se Weimaria ja hyperinflaatio Saksasta löydetään historiassa semmoinen, jes. Mutta sitten siellä on myös ihan perus, siellä on ihan, että me saadaan aikaan kovempi inflaatio, niin mitä inflaatioympäristössä kävis? Nyt ei puhuta mistään hyperinflaatiosta, mikä romauttaa kaiken, vaan ihan niin kuin että tulisi semmoinen niinku ihan reipas inflaatio. Niin mitkä siellä pärjää? Osakkeet pärjää yllättävän hyvin siinä ympäristössä. Infrastruktuuri pärjää ihan hyvin, kiinteistöt pärjää hyvin mitkä ei pärjää hyvin silloin, varsinkin jos korkoja yritetään nostaa, niin bondit ottaa kyllä kunnon, kunnon niin kuin herkattiin silloin käytännössä. Bondihin tulee se. Ja se pointti on tavallaan se, että sen sijaan, että mietitään, että ne osakkeet on se pelottava vaihtoehto, niin bondithan on se, missä se oikea kupla on. Se, onko os osakkeessa kupla tai ei, se on de niin kuin debatt, se mun, mun mielestä ei ole, mutta siinä on, niin kuin, mut, ja näin, siinä on ihan perusteet. Mutta bondeissa on ihan älytön. Bondeissa on maailmanhistorian isoin kupla tällä hetkellä. Niin ja, ja, kuitenkin siellä niin pidetään, pidetään etenkin näiden isojen tota, eläkesijoittajien yes. tai eläke, tota, rahastoyhtiöiden kautta, niin siellä on ihan älyt, siis se, se markkina on siis valtava, triljoonia, triljoonia, triljoonia. Ja tavallaan sen rahan kaiken järjen mukaan pitäisi alkaa siirtymään jonnekin. Ää, tai sitten se pysyy siellä, mutta se on niinku outoa, jos, jos sun pitäisi saada kuitenkin jonkinlainen tuotto, vaikka mm. ne on, on tosi passiivinen ja, ja tosi riskitön profiili, tai no, riskitön, <laughs> niin, niin tota, minne, minne se raha menee? Et, et tuleeko sitä, pitääkö ne enemmän ihan, ihan niinku valuutassa vai suoraan rahassa? – No samaan aikaan me printataan, niin sen arvo, arvo tota, laskee siinä tapauksessa vai meneekö se, mihin se menee, että siis spekuloidaan nyt, että nyt tulee niinku boomi, nyt tulee bitcoinbuumi, että jonnekin se pitäisi siirtyä sen rahan kuitenkin pois sieltä? – No siis totta kai se, se siirtyy koroista, koroista pois. Ää, Tämähän on ollut yksi iso trendi niin kuin finanssimaailmassa tämän viimeisen kymmenen vuotta, kun meidän on ollut pakko hakea tuottoa jostain. Se riskitön koron käsite, kun on, kun on käytännössä kadonnut riskitöntä korkoa, ei enää no Okei, okay, fine, Yhdysvaltain liittovaltio on riske, Bonde voi pitää edelleen riskittöminä, fine. Äh, ei siinä ole mitään siis sinänsä, mutta niiden tuotto on käytännössä lähellä, lähellä ollaan. Ja re, niin kuin re, reaalituottoa sä bondeista käytännössä saa. Se, edut ottaa, se edut ottaa tosi... Se nyt ottaa niin kuin tosi paljon riskiä bondeissa, että sä saat niin kuin jotain tuottoa, se ei mennä sinne, se riskituotto on niin kuin hävittömän huono siellä lähtökohtaisesti. Mutta siis, siis jo, jos sä mietit tavallaan, ketkä on näitä isoja niin kuin bondien omistajia, niin totta kai siis niin kuin eläkejärjestelmä on se yksi isoimpia. Ja no eläkejärjestelmällä on, on kolme vaihtoehtoa, millä sä voit niin kuin lähteä. Sä voit A, leikata eläkkeitä, B, sä voit nostaa eläkemaksuja, tai se sä voit ottaa lisää riskiä. Mikä on poliittisesti paras ratkaisu? En tiedä, mikä, en tiedä, mikä, on poliittisesti helpoin ratkaisu, on se, otetaan lisää riskejä ja toivotaan, että se riski ei realisoidu. <laughs> Eli mitä tehdään? Ostetaan, lisä, ostetaan osakkeita niillä koroilla, ostetaan, tota, ostetaan kaiken maailman niin vaihtoehtoisia sijoitustuotteita. Ja niin vaihtoehtoisiin kuuluu toki nämä mainitsemasi, sinne, sinne kuuluu kaikki mahdollinen, sinne voi laittaa keräilyviineistä, viineistä, niin kuin bitcoineista niin kuin ihan kiinteistöihin. Ei se ole, Et sinänsä se et se vaihtoehtoinen termi on vähän ehkä hämäävää, että se voi olla mm -hmm. vaan, että kiinteistöjä, mitkä on sinänsä siinä niinku ehkä riskituottokäyrällä, niin bondia ja, bondia ja tota välissä. Mutta siis tännehän sitä rahaa ajautuu, että meillä on ollut tämmöinen niin sanottu hunt for yield, tämmöinen niinku, epätoivoinen korkotuoton korvikkeen etsintä käynnissä jo pitkään. Et niin kuin iso, totta kai niin kuin kaikilla sijoittajilla, mutta ennen kaikkea niillä sijoittajilla, kenellä on se joku takuu, Kenen, kenellä on se tietty tuotu tavoite, mikä sun on pakko deliveraa. Sun on pakko tehdä se, koska no vaikka nyt eläkejärjestelmä on sielläkin, niiden pitää saada se tietty tuotto aikaan. Tää Tämä on, muuttunut ihan, ihan dramaattisesti. Ja ne ottaa ihan eri tavalla, joutuu ottaa riskiä sen saavuttaakseen. Joo, nimenomaan. Ähm, ja, no, aika näyttää, mutta se, se, tuntuu olevan, tai se tuntuu, että sen päätöksen olisi pitänyt tapahtua jo aika paljon sitten, ja sitä ei vieläkään niin kuin mitään oikein, mikä ei ole oikein liikkunut ainakaan näissä suomalaisissa isoissa ja, ja, no, ollaan puhuttu eläkepommista ja muuta vastaavaa, niin, niin tota, saa nähdä, se ainakin vaikeutuu vähän nyt se, se tehtävä varmasti heille vielä. Niin jo, tässä on ehkä kaksi, kaks, kaks asiaa. Toinen on niin se, että pitää muistaa, että mä nyt puhun varsinaisesti, en nyt ota, ei välttämättä Suomessa, mutta ihan yleisesti, miten länsimaista eläkejärjestelmää toimii, niin eläkejärjestelmissä on yleensä se, että sehän on Sehän on vahvasti niin säädeltyä, säädeltyä, totta kai, ja siellähän on yleensä annettu sieltä, se voi tulla sieltä sääntelykehikosta jo, paljon sulla pitää olla bondeja. Joo. Eli meillä oikeasti voi olla tilanne, meillä on tilanteita, missä niin kuin nämä, vaikka nyt nämä, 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 nämä eläkejärjestelmät on pakotettu ostamaan niitä miinuskorkoisia lainoja, koska joku on päättänyt 50 vuotta sitten, että koroton riskittömiä ja niitä pitää omistaa tietyn verran niin kuin yksinkertaistettuna. Tämmöistä se on, eli tavallaan tätä meillä on, ja nämä järjestelmät liikkuu tosi hitaasti. Nämä liikkuu tosi, tosi hitaasti, koska niissä on poliittinen päätöksenteko ja näin. Se pitää, niin kuin, tämä on nyt yle, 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 yleisesti ottaen nyt ollut suorakannanotto niin Suomeen varsinaisesti, mutta näin. Niin kuin, hmm. näin. Ää, mutta niin, toi on, toi on oikeastaan niin kuin mikä, mikä on tosi, mikä on tavallaan tärkeä huomata, että se liikkuu hitaasti. Mutta sitten jos, jos me mietitään siis vähän niin kuin isompaa kuvaa vielä, että ketkä tämän laskun maksaa, mitä me tällä hetkellä tehdään. Me otetaan velkaa ihan valtavia määriä, me ollaan painettu korot nolliin. No mitä korkean nolliin painaminen tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että tulevat tuotot on matalemmat. Totta kai se on. Ei, ei taas, sen, ei taas sen vaikeampaa. Siis jos sulla, jos osakkeiden, mitä korkeammat osakkeiden arvostustasot vaikka on, tai omaisuusluokkien, se vähemmän ne tuottaa tulevaa. se on vaikeampaa, vaikeampaa, mitä halvemmalla sä osta, ostat asunnon, niin sen parempi se sun tuotto on vice versa. Eihän taas sen, sen monimutkaisempaa. Matalemmat tulevaisuuden tuotot ihan, ja ihan, ihan valta, valta, valtavat niinku velkataakat niin ketkä, ketkä, tämän koko, koko homman raho, tai ketkä tämän maksaa, ne maksaa jälkipolvet käytännössä. Kyllä me kaikki kolme päästään osallistumaan jo Joo, täh, tähän, mutta varsinkin, niin varsinkin, vaikka niin kun meikäläisen kolmenvuotias, niin kyllä niin tämä, ja me, me, ollaan jättämässä niille aika pelottavaa perintöä mun mielestä tässä. Samaa aikaa, että kun tähän yhdistetään se, että me ei olla oikein missään – Tehty varsinkin Eurooppa, Euroopassa, niin tosi surkeasti ollaan tehty rakenneuudistuksia, minkä kautta me voitaisiin vauhdittaa sitä talouden, normikasvua siellä alla, koska edelleen helpoin ratkaisuhan tai helpoin helpoin, mutta siis niin paras ratkaisu ulos näistä velkaongelmista taas olisi se, että meidän talous kasvas kasvulla ulos niistä, Eiks niin? Niin, no muuten se on vähän semmoinen pikavippi-fenomena, että sä otat <laughs> Ei, lainaa joo. ja sitten sä niin lainalla, jotta sä saat kasvua aikaiseksi, sit sä otat lisää Kyllä. lainaa. Teinhän se, me, mä taisin kutsua, me käytiin mä taisin kutsua meidän eläkejärjestelmää kaikkia aika isommaksi pakolliseksi pyramidihuijaukseksi, mutta sitähän se niin melkein alkaa olemaan niin ihmisille pikkuhiljaa, että että no, tota, tai jotain siihen pitäisi olla vaihtoehtoisia menetelmiä, tai ainakin sen pitäisi muuttua sen malli, jotta siinä on niin pidemmän päälle jotain järkeä. Niin, no siis onhan sielläkin järjestelmä siis ylipäänsä se, että onhan siinä se, että kyllähän se on aika lohdutonta, miten huonon tuoton, vaikka nyt me saadaan niille meidän pääomille, mitä me sinne laitetaan. Me, me laitetaan sinne rahaa, ja ne rahojen tuotot on ihan naurettavan matala. Minusta oli ihan loistava tuolta Elina Lepomäät oli, se, hän, hän, kommentoi, koska se ollut lakkaa vuosi kaksi sitten, oli kommentti, että jos hän pankkiirina myisi tämmöistä sijoitustuotetta, hänet laittaisi vankilaan. No. Ja se on ihan totta, koska se tavallaan selkeäjärjestelmä ei juurikaan tuota meille mitään. Eli me vaan niin ängetään rahaa tavallaan tilille, niin, si on pakko sinne. Meidän on pakko laittaa. Niin onhan siis, kyllähän, nämä, kyllähän, tämä eläkejärjestelmä on tosi kovilla tässä. Siis onhan, se, on, se on, ihan selvää, että se on, se on kovilla, ja, kovilla, Ei siinä, ole, ei siinä niin kuin, ei siinä ole kahta sanaa. Sitten se on paitsi hyvä muistaa, että eläkejärjestelmä on iso bondien omistaja ja se, että bondit treidaa tällä hetkellä, vaikka Kreikan bondi on miinuskorolla, niin sehän on niinku keinotekoisesti arvostettu tosi korkealle, niin onko Kreikan bondin arvo todellisuudessa se? Niin. Ainakin itse olen ehkä vähän, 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 skeptinen siitä, mutta iso niin kuin, ikävä perintö ollaan jättämässä, niinku, tonne. Ja, kyllähän, ja kyllä, mä, mä, uskon siis, että yksi asia, mikä tässä niin tämä vaikka Suomen eläkejärjestelmä on sinänsä niin kuin moniin muihin verrattuna niin kuin ihan on hyvässä kunnossa, niin on se, selvä, on se selvää, se selvä, että kyllähän meidän järjestelmä on tosi kovassa paineessa. Niin mä, mä, väitän, että yksi syy miksi sijoittaminen on Suomessa kokenut viimeisen kymmenen vuodesta, vuodesta tämmöistä, niin kuin, siitä on tullut paljon arkipäiväisempää ja siitä on tullut enemmän tämmöistä mainstreamia. Niin yksi tekijä on se, että Ihmiset alkaa olla huolissaan näistä asioista, mikä on siis tosi hyvä juttu. Siis sinänsä että se on ikävää, että joutuu olemaan huolissaan, mutta se on samaan aikaan tosi hyvä juttu, että sijoittaminen nousee meillä ja tai kansankapitalismi on, on saanut tosi vahvasti tulta purjeessa, että on tosi mahtava juttu. Niin, mutta mä ymmärrän sun pointin, että se on, se on tullut semmoisena niin turvaliivinä sen normaali järjestelmä ohella. <coughs> <kyllä. tos> niin, siis siinä on Mut... se, että ollaan alettu huolestua, että hetkinen, että ei, ei, mitä jos se valtio ei pystykään pitämään musta huolta. Pitäisiköhän mun ajatella alkaa itsestäni pitää huolta, mikä on siis tosi hyvä juttu, että ihmiset niin ei on. ole täysin valtiosta. Kyllä. Niin, osana. Voidaanko puhua yhdestä jutusta vielä tuota osakemarkkinoihin liittyen, koska sanoit tuossa yhdessä vaiheessa, että siellä ei ole sun mielestä kuplaa. tämäkin <coughs> tota, jakaa mun mielipiteitä ja mä, mulla ei todellakaan ole näistä asioista tarpeeksi tietoa, tehdäkseni minkäännäköistä niinku oikeasti, oikeasti tota perusteltua mielipidettä. Mutta on mielenkiintoista kuunnella ideoita kum, kummaltakin puolelta. Eli tota, Anna sun keissi siitä, että miksi siellä ei ole esim. digifirmojen tota, kuplaa. Ja, Joo. joo. No jos me katsotaan ihan ensin siis ihan pörssitasolla nopeasti, nopeasti tota, niin ää, siis arvostustasot on kohollaan. Joo, ollaan vähän markkinasta riippuen, mutta ollaan luokkaa vaikka 20 prosenttia yli historiallisten keskiarvojen. Historialliset keskiarvot on laskettu ajalta, kun meillä on ollut korkotuotto, vaikka nyt Yhdysvaltojen liittovaltion velkakirjoista niin jotain kahden ja no keskimäärin jotain, niin jotain varmaan 3-5 prosentin välimaastossa, nyt meillä on käytössä nollassa se. Eli tavallaan se on selvää, että osakkeiden arvon määrityksessä se riskitön korko on yksi komponentti, mitä matalempi se on, niin sen, matalempi, sen korkeampi arvostus hyväksytään osakkeelle. Tai se mielestä ihan, että ei, ei, voida puhua arvostuskerroin mielessä mistään niin dramaattista kuplasta, mistään, niin kuplasta kohollaan ollaan, mutta se riittyy nollakorkoihin. Jos mennään näihin teknojätteihin, Yhdysvaltoihin, niin ää, niistä on helppo ajatella, että tämä kupla on noussut niin rajusti ja näin. Ja siis meillä on varmasti teknosektorin sisällä paljonkin kuplia. Se on selvä. Siellä on, siellähän on puhjennut myös tiettyjä kuplia. Siellä on nähty myös, että jotkut sanotaan tyyppiä, vaikka nyt Lyft ja Uber ja mitään kaksisia sijoituksia on ollut. Että siellä on siis niin kuin tässä pörssitaipaleellaan. Selvä, että tässä niin teknologia on kaikki yhtiöt pärjäämään niistä, mitkä on nyt kaikki ei ole tulevaisuuden voittajia. Mutta sitten jos me katsotaan, niin kuin, Nasdaq, niin Nasdaqia Nasda vaikka, niin Nasdaqin P on, oli e e eilisen tiedon mukaan 30, mitä mä katsoin. Onko se P30 paljon? Asia p n P on ensi vuoden ennusteella 23. No, ei se nyt halpaa ole siis missään nimessä, mutta onko se joku räikeä kupla, kun sä mietit, että Nasdaqin pääpaino on Googlella, Facebookilla, Amazonilla, Applella. Ää, niistä siis Google, Facebook, Apple, Pitähän pitää luuntata Microsoft, niiden kaikkien P on 30. Amazonista joku 70, kun Amazon ei halua tehdä rahaa, kun ne haluaa tehdä vähän muita juttuja. Mutta siis P30 noista firmoista, mitkä pystyy kasvamaan ihan absurdia vauhtia, millä on monillaan täysin monopolistisia piirteitä liiketoiminnassa, minkä pääoman tuotot ja tuotot on ihan taivaallisella tasolla. Ei edelleen enää mitään niinku arvoosakkeita oo, mutta vaikea, niinku, vaikea mun on sanoa, että, joku, että Google olisi p 30 kupla Se, että Am Amazon pystyy kasvamaan, siis Amazon kasvaa tänä vuonna 100 miljardia dollaria. Amazon rikkoo tuolla kasvullaan kaikkia vanhoja talouden lainalaisuuksia. Ei kukaan olisi kuvitellut, että joku firma pystyy kasvamaan tommosia määriä. Amazonilla on vielä huikeet, että sehän käsittelee sen volyymin oikeasti. Ne liikuttaa tavaraa. Se ei ole niin kuin, se ei ole niin kuin digitaalista liikevaihtoa edes. Siis täysin. Niin. Et en, siis, ei, ka kallista on, mutta samaan aikaan ottaen huomioon myös – niin kuin mitä maailmassa tapahtuu, miten teknologia, teknologia syö maailman, mikä nyt on vähän kliseinen sanonta, mutta näinhän se vähän menee. Ei, ei, siis toi on perusteltavissa. Mutta ei jos sijoittaa semmoisen, joka tykkää ostaa halvalla, niin ei NASDAQ ole sen paikka. Ja miksi meikäläinen on semmoinen, ei ole NASDAQ mun paikka. Mutta edelleen, ei, jos, helppo, jos verrataan näihin edelleen, siihen teknoku, teknokuplaan aikanaan, hmm. niin silloin nämä firmat ei tehnyt tulosta. Niillä ei ollut liikevaihtoa käytännössä. Niillä oli lupauksia. Nyt ne lunastaa niitä lupauksia 20 vuotta myöhässä. Niin no, tuntuu, että, että, tota, Amazon on ollut viimeiset no, 10 vuotta kupla ja se on aina ollut liian kallis, kunnes, mm. kunnes toisin taas todistetaan. Ja, ja tuntuu, että moni, moni, niin sama, sama pätee näin moneen, moneen muuhunkin tekno-osakkeeseen. Niin, vaikea ennustaa tietenkään, mm. mutta kyllähän niin kaikki puhuu senkin puolesta, että joku Google, niin ei se nyt huomenna katoa, eikä, eikä niin päinvastoin he omistaa kaiken datan ja, ja siellä, niin he on edelläkävijöitä vaikka, vaikka mm. ja missä. Niin, siis, niin. se on just näin, ei me siis niin kun, siis, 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 siis näin, näin yhtiöissä, näissä on niin vahvoja monopolistisia piirteitä monissa mutta ehkä se isoin riski näihin niinku, teknojätteihin mun mielestä liittyy regulaattorin puolelta. Mun mielestä mä henkkohtaisesti että nämä teknojatit on meidän oman aikamme standard oil ja ATT käytännössä, eli nää, niinku, ne, mitkä on aikanaan Jenkeissä pilkottu regulaattorin puolesta, koska ne pilkotaan, who knows, siis voi olla, että pilkotaan ensi vuonna, voi olla, että pilkotaan kymmenen vuoden päästä. Tähän liittyy sitten osaan näistä myös niinku, totta kai niinku, myös poliittisia aspekteja näihin yhtiöihin mutta siis se, mikä on mun mielestä mielenkiintoista tässä, on se, että nythän meidän on niinku tosi vaikea kuvitella, kuka Amazonin voisi syrjäyttää oikeesti. Eikö mm. niin? Kuka sen Googlen. Se omistaa meidän datan. Peli on menetetty. Facebook omistaa, meidän, omistaa ennäs meidän niinku identiteetin internetissä. Jos sä omistat niinku fyysiselämässä oman passisi, niin käytännössä Facebook omistaa sun passia myystä myy sitä tuolla, kelle haluaa käytännössä. <laughs> Ei oikeesti, näinhän se on. Niin, tota, jos katsotaan historiassa noita, mun pitää, ka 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 kaivoa, kaivoin ihan dataa tossa, otetaan aina vuosikymmenen alun isoimmat firmat, S&P 500 Yhdysvalloissa, niin se vaihtuvuus on ollut tosi kovaa. 80-luvun firmoista, 80-luvun, ketkä oli vuonna 80, 80 suurimmat yhdysvaltaiset firmat, niistä on nolla tällä hetkellä, S&P 500 kymmenen joukossa. 90-luvulla sama homma, siellä ei ole yhtäkään. Walmart on hyvin lähellä, mutta se ei, ole, se ei kuitenkaan ole kympi joukossa. 2000 vuodesta siellä on yksi firma, Microsoft, ainoa. Kaikki muut vaihtuu. 2010 meillä on viisi firmaa sieltä. Meillä on sieltä Apple, Microsoft, Berkshire Hathaway, Google ja Procter Gamble. Meillä on viisi vaihtunut taas. Niin tavallaan, onko tällä kertaa, this time it's different, no ei vaihdu. Ollaan me kymmenen vuoden päästä tilanteessa, että jenkkiregulaattori on breikannut noin kaikki big techit ja niistä ei ole enää yksikään tuolla. Mm. Niin, mä näin jonkun jutun, että 20 vuoden tähtäimellä 80 prosenttia noista tulee vaihtumaan ja ei se varmaan mikään mahdoton mahdoton Jos ainakin historiallisesti, niin nimenomaan näin on käynyt. Siellä on ollut pelkkää yliyhtiö jossain vaiheessa kyllä. melkein. Joo, siis no 80-luvulla tuossa tuolla, siellä on Exxon ja Standard Oilia kertaa kaksi. Siellä on ollut Shell ja Mobil ja Schlumberger ja kaikki. Joo, kyllä käytännössä <laughs> näitä. No. Joo, käytännössä öljy, öljyvetoinen kyllä. 2010, tämä moni unohtaa, 2010 suurin firma oli Exxon ei ole enää, ei enää, enää, mutta siis, tämä niin kuin, siis edelleen se rotaatio, siis minun, siis S&P siis 500 yhtiöiden aika, minkä ne viettää siinä indeksissä, niin on 60-luvulta tähän päivään yli, pu, yli puolittunut. Eli tavallaan se rotaatio on kiihtynyt toisin sanoen, mikä on paito ihan fantastinen asia, se kertoo, että talous toimii, firmoja kuolee, uusia tulee tilalle se, että sulle samat staattiset 10 tai niin kuin 500 isointa siellä, niin se olisi tosi huono juttu talouden tuottavuuskehityksen kannalta. Edelleen sinänsä Yhdysvaltojen puolella mä en ole, miksi tässä tuottavuuskehitykset tippaakaan, tippaakaan huolissani. Niin se, ja, ja en ole sinänsä toi, toi kyllä se, se puhut, aikaisemmin aika puhunut zombitalous, niin kyllä se siellä, niin kuin, siellä vaikuttaa, mutta se on Euroopassa paljon isompi ongelma ja Japanissa kuin Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa talous on vaan niin pirun dynaaminen. Ja kuvastaa hyvin se, että SP500 kiertonopeus on tosi, tosi jees. Mitä mieltä sä oot tämmöistä argumentista, jos vertaisimme öljyfirmoja ja sitten näitä digijättejä, teknojättejä, niin tota, öljyhan on jotenkin niin kuin paljon, mitä nyt sanois, turvallisempi raaka-aine kuin data, koska niin kuin öljyn öljyn tota saamiseen tarvitaan porauslauttoja ja niitä voi rakentaa enemmän. Ja niinku öljyllä ei ole sinänsä mitään mielipidettä asiasta, että porataanko sitä vai ei, mutta datan tota keruu vaatii, tai isomman määrän datan keruu vaatii enemmän valvontaa, vaatii enemmän tota seuraamista, vaatii enemmän tämmöistä niinku tarkkaa datan keruuta. Ja jossain vaiheessa, jos puhutaan ihmisistä, niin ihmisellä saattaa tulla, niinku, nyt on niinku jollain tavalla kuplivasti alkanut tulee perille se, että ehkä tämä ei olekaan niin edes juttu. Niin voiko olla, että tämä tota, jossain vaiheessa lähtee Tota, NS-käsistä, että, tota, että tää, se murtuu, se pohja. Niin siis, no toki, toi on mielestäni ehkä to hyvä pointti se, että siis näiden yhtiöiden, jos mietit näitä isoja yhtiöitä, niin näistä, niin varsinkin niin kuin Googlen ja Facebookin jo, niin kuin liiketoiminta perustuu hyvin vahvasti siihen meidän kaikkien dataan käytännössä. Mä väitän, että Facebook ja Google ja, Google, Google ja Facebook molemmat niin tietää niin kuin todennäköisesti, todennäköisesti niin kuin meistä enemmän kuin meidän puoliset tietää tai näin. Se on ihan niin kuin absurdi mm. tilanne. Mutta siis se, että, ja onhan tämä siis ajatuksena ihan, onhan tämä siis, no, mä käytän edelleen sanaa absurdi, mutta se on monta absurdi asiaa näköjään tässä podista nämä, mutta siis se, että, ei, mutta no maailma, on et, maailma on absurdi paikka, eikö niin? Mutta tota, siis se, että digitaalisella maailmalla, digitaalisessa maailmassa, niin mä en itse omista omaa identiteettiäni. Niin se omistaa amerikkalaiset teknojatit, Tämähän on eihän tässä ole mitään järkeä, eihän tämä näin, näin, pitäisi mennä. Kyllähän mun pitäisi itse omistaa se digitaalinen passi niin, niin sanotusti. Ja mun pitäisi päättää, kelle saadaan myydä, jos myydään kellekään. En mä mun fyysistä passi halua kellekään, että sitä kaupitellaan torilla tuolla. Ei se olisi kovin siistiä, mutta internetin torella sitä mun passi on koko ajan käsittääkseni kaupan siellä, <laughs> jos haluaa ostaa ja ilmeisesti halvalla vielä. <laughs> niin siis tämä on yksi asia. Voiko se olla, että kymmenen vuotta eteenpäin, niin me itse omistetaankin se oma datamme, mikä olisi vaito aika siisti. Me saadaan itse päättää, kelle myydään, nämä joutuu maksamaan meille siitä. Google joutuu maksamaan mulle, että se kaupittelee sitä mun passia tuolla torilla. Se olisi aika reilu mun mielestä, että se maksaisi mulle jotain siitä. Ehkä se voisi kysyä multa luvankin siihen. Mitä jos se menee tähän? Onko se se, se syy, miksi nuo yhtiöt droppaa tuolta pois? Who knows? Sinänsä noissa teknoyhtiöissä, niin sinänsä Amazonia Applehan on jossain väärin paremmassa, koska ne Amazoni on kuitenkin, niin kuin Amazoni, totta kai heillä on muutenkin bisnes, mutta he kuitenkin on se, se, kauppapaikka, toki he sitä dataa hyödyntää paljon ja näin, mutta Applehan myy, niin kuin, Apple myy tuotteita käytännössä. Että Apple on siinä, Apple on kuitenkin, Apple on, Apple on Siis jo Apple on se softa, se ekosysteemi, mikä on sen koko homma ydin, mutta ne kuitenkin raha tulee niistä tuotteista. Ne niin suhteellisen ja iPhoneen. Kyllä. Ja Amazon, siis anteeksi, Apple palkkaa myös ihmisiä, kun taas nämä tota, muut teknojätit, niissä työllisyyskin tota, luvut on ihan erilaisia, työllisyysprofiilitkin on ihan erilaisia, mm. mitkä sitten jossain vaiheessa varmaan on aika heijastu myös. On. Oh. Oh, niin on, se on just näin. Amazonissa by pakko sanoa, että se on niin kuin se kanssa se rekryvauhti. voi olla väärä luku nyt, ulkomuistista, mutta olikohan se, että ne on tämän vuoden aikana rekrynytty yli puoli miljoonaa ihmistä. Ja se oli, se ol... oli jopa enemmän, tai tavoite oli jopa enemmän. Joo, kuin se. Siis se, oli, niin kuin, se on ihan absurdi määrä. Miet miettikää sitä, niin kuin, että sä, sä, joudut rekrytoimaan tuommoisen määrän ihmisiä. Miten sä niin kuin käsittelet ne hak ihan, niin kuin, siis kuinka paljon, se on, niin kuin, on vaikea käsittää, siis, että sä, sä rekrytoit Helsingin väkiluvun verran ihmisiä vuodessa. Miten se on mahdollista, se sen käsittely? Sä, sä kuitenkin palkkaat ne fyysisesti tekemään sinne, sun pitää kouluttaa ne kaikki. Se on ihan, Siis Amazon, niin se, on, se, on, niin hämmentävää, se rikkoo kaikkia talouden vanhoja lainalaisuuksia. Se rikkoo toki hyvässä mielessä niitä, mun mielestä. Siinä mielessä he, niin kuin, he tekee, he toisin kuin keskuspankit rikkoo talouden lainalaisuuksia, <laughs> Eikä eri kyllä mä mieluummin niin Amazonin niin... kuin niin... Katon, keskuspankkien toimintaa. Ehdottomasti mä oon erittäin niin Amazon on siellä talouden näyttämöllä. Ei, mutta mut se, on, se on ihan totta ja, ja niin kuin paljon kritisoidaan sitä, että Amazon, ja tietenkin heillä on monopolistisia piirteitä ja he, he tekevät elämän vaikeaksi monelle yritykselle, mutta he myös, heidän työllisyysvaikutus on, on aivan valtava ja, ja tulee varmasti olemaan seuraavien kymmenen vuoden aikana ihan, ihan kuin vastaavanlaista. Ähm, ja kuluttaja loppupeleissä kyllä niin kuin tuntuu tällä hetkellä voittavan siitä, jos katsoo toimitusaikoja ja katsoo mm -hmm. hintaa ja kaikkea muuta vastaavaa. Niin he, heidän koko hommahan perustuu nimenomaan siihen, että asiakas voittaa ja, ja sit muut firmat häviävät, mut, mutta tota, joo. Tämähän tämä keskeinen ongelma noiden breikkaamisessa on, koska näissä kaikissa se monopolistinen piirre ei heijastu siinä, että sua kuluttajana niin viilattaisiin linssiin niin. käytännössä, että sä maksat korkeampia hintoja tai että sä saat huonompaa palvelua päinvastoin nämä käytännössä kaikkien näiden palveluthan on ihan fantastisia. Käytännössä jos näitä lähdettäisiin niin rikkomaan ja heikentämään, niin sehän olisi kuluttajille epäkäytännöllisempää periaatteessa. Ja kuluttajathan voisi jopa ottaa sen negatiivisesti vastaan, koska kuluttajat ei sit välttämättä esimerkiksi ajattele sitä, että sen, mitä, mitä, mitä sä todellisuudessa sitä ilmaisesta palvelusta maksat. No se on se, että sä annat sen sun internetin passisi sinne torille myyntiin. No. <laughs> niin kuin, mm. Ei, mutta niin kuin, näinhän se niin kuin menee periaatteessa. Mä odotan siitä, että Amazon Web Services tulee oma yhtiö ja sit siitä, kun, siihen kun pääsis, niin se, se tulee voisi olla maailman arvokkaimpia firmoja. Se olisi, se olisi, helppo breikata sieltä. Se olisi tosi helppo breikkaa. sitä. helppo, helppo, mutta se olisi sinänsä se olisi looginen. Siinä ei tulisi niin kuin mitään semmoista. Mutta sitten niin kun jos mennään siihen, miksi Amazonin alusta, alustaan itse, miten sä breikkaat sen Microsoftin käyttöjärjestelmiä. Niitä on yritetty breikata niin kuin vuosikymmeniä, eri regulaattorit, ei niitä niin kuin tosi hankala, hankala breikata. Mitä sä Applessa breikkaat? Ei niillä ole hallitsevaa markkinaa. Sä toki sä voisit sinne ios päästä, sä voisit, sitä, I, I, sä voisit sinne käyttöjärjestelmään, sä voisit sitä yrittää ehkä avata vähän, mutta hankalaa on. Google, se Google, mitä, no sä voit siitä, Google on sinänsä helppo, helppo, sä voisit heittää, tai helppo ja helppo, sä voisit heittää YouTuben pois siitä, sä voisit vähän pilkkoa sitä. Mutta esimerkiksi sitä hakukonetta, mikä on se monopolistinen sinänsä, että se on prosenttia, Miten sä pilkot sen? Teet niin kuin rinnalle jonkun huonomman hakukoneen. Niin, ja sä pilaat tosi monen liiketoiminnan siinä samassa jo, et, satoja tuhansia firmoja, niin, miljoonia etsä, firmoja, niin, jotka niin, perustaa kaiken sitä, siihen. Et sä pysty sitä vaihtaa sitten Facebook on totta kai, siis Facebookissakin, niin no, siinä kanssa WhatsApp ja nämä, Instagramit ja nämä pitäisi, niin kuin, sehän on se, mitä pitäisi pilkkoa. Se on mielenkiintoista, yksi näistä Facebookin perustajista niin erittäin kovaa ääneen mainostaa, en, että nyt pitää pilkkoa Facebook, että Zuckerbergin valta, että se ei ole mitään järkeä, että Zuckerberg hallitsee niin kuin tiettyä mm, iso on ja... maailmasta. Tuoskin mun mielestä yksi, jos taas ottaa sa sanan esille, niin absurdi. Tai semmoinen, että millä pohjalla toikin ainakin jollain näennäisellä tasolla niin kun, äh, on. Että on, Toisaalta näkee tämmöistä, niin voiko sitä kutsua jopa hyvä yritetään niin sanoa, että nämä Amazonit ja Facebookit, nämä on niin li liian, äh, tota, tota, äh, niissä, niillä on liikaa valtaa ja ne, ne valvoo meitä liikaa ja ne, ne, ne syö pienempiä firmoja yms, yms, yms. Mutta sitten samalla ei se vaikuta millään tavalla siihen käytännön tota, ö, ostopäätöksiin tai kulutuspäätöksiin. Ja että et, niin pystytään elämään jonkun näköisessä dissonanssissa, ö, niin, niin sitten riippuu, että mi, mihin suuntaan tämä vaaka kallistuu lopulta. Että niin kallistutaanko siihen, että hyväksytään tai jollain tavalla lopetetaan tämä ymmärretään, että okei, no ehkä tämä sitten onkin niin hyvä juttu, tai sitten tajutaan, että, että ei, että tämäkin murtuu ehkä jossain vaiheessa, ymmärretään, että, että, että ymmärtää liian ladattu sana tai niin arvotettu sana, mutta, mutta jollain tavalla niin kuin, äh, ollaan sitä mieltä, että ei, nyt nämä on syönyt liikaa äh, ja näillä on liikaa market capia, ja nyt me lähdetään, tota, äh, nyt me, me vaihetaan palvelua, onko tämä pohja niin kestävä? No siis, tätä ei voi tietää. Ei, tämähän, niin. on sinä, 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 sinä se vähän osittain retorinen kysymys, että niin tie, tie, tiedä. Siis kyllähän, kyllähän, niin, siis, niin. kyllähän varmaan siis varmasti joku fe, fe, Facebookin pahin, pahin, pahimpia skenaarioita olisi semmoinen, että tapahtuisi jotain, en tiedä mitä, mutta jotain, mikä saisi semmoisen kapinan aikaan, että ihmiset lähtis äänestämään jaloilla. Et nyt me niin kuin, että tulisi semmoinen ihan, näitähän on ollut hyvin pienes, pienes mittakaavassa tämmöisiä kampanjoita, että lopetetaan Facebook ja poistetaan se, mutta se, että lähtisi niin, leviämään tässä kulovalkeen tavoin, niin kun, en tiedä, mitä nyt pitäisi tapahtua, mutta, mutta jotain tavallaan, mikä, mikä sitten johtaisi tämmöiseen niin laajamittaiseen boikottiin. Ainahan se on mahdollista, kyllähän me voidaan vaihtaa näitä, vaihtaa palveluita. Varmaan näissä niin kaikki, kaikista vaikein, vaikein vaihdettava, jos mietitte, niin on Microsoft ja Apple. Universean. totta kai on, niillä on paljon palveluita alla, mutta se, että no ne, voisi, ne, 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 on ehkä kaikkein, mutta ehdottomasti tämmöistä voi käydä ja siis kyllä mä edelleen haluaisin uskoa siihen, että tämä talouden, talouden tavallaan toimii, mikä heijastuu siinä, että nämä kymmenen suurinta firmaa on myös osittain vaihtuu, että kymmenen vuoden päästä, mm. niin siellä on todella toivon, että siellä on eri firmoja kuin, nämä, mitkä tota oli niin tämän, vuoden, tämän vuoden alussa käytännössä. Tavallaan, se, olisi, se olisi siinä vaiheessa, jos, mun mielestä, jos ne on samat firmat käytännössä kaikki, niin kyllä me niin silloin todennäköisesti ollaan osittain jossain myös. Niin kuin, ei ole mennyt ihan optimaalisesti kaikki silloin, koska silloin se, silloin se kilpailudynamiikka ei ole pelannut täysin. Mutta kyllä tässä. Paljon kerkiä tapahtuu kymmenes vuodessa. Ei kukaan olisi kymmenen vuotta sitten uskonut, että me ollaan tässä pisteessä. Monellakaan tapaa, niin kuin tässä bodissa on ehkä tullut Jaa, siihen. <laughs> Joo, maailma ehtii kyllä tässä, tässä kaikkeen ehtiä. Ei, tämä, Ehti ei ehtii. tämä ohi tässä. Pari pandemiaa lisää tähän väliin vielä, niin katsotaan mitä käy. Mm -hmm. Miten tässä tota, Viime viikolla taisi tulla uutinen siitä, että nyt oli 100 000 osakesäästötiliä avattu, mm -hmm. avattu Suomeen ja, ja – tota, niin, homma on lähtenyt positiivisella tavalla lentoon, niitä on avattu aika paljon ja niihin sijoitettu myös äh, aika paljon. Ja, mm. ja, tota, miten, miten te näette tämän, että puhut, äh, puhuttiin tuosta nopeasti kansankapitalismista ja miten se on noussut ja se on tietenkin tärkeä asia Suomelle, etenkin monessa syystä, mutta tämän eläkejärjestelmän ja ihan vaan sen, sen takia, että lopettaisi ehkä se, se, se tota, äh, jotenkin kritisoiminen siitä, että joku sijoittaa ja mm. saataisiin enemmän ihmisiä mukaan siihen peliin, niin, niin tota, miten se on mennyt? tämä, tää uudistus tai tämä, lanseeraus sun mielestä? No siis, jos mietitään niin osakesäästötiliä itsessään, niin siis joo, kaikki, kaikki tuki, mitä niin sijoittamisen kannustamiseen luodaan, niin otan toki vastaan, mutta samaan aikaan aikaa mä en näe, että osakesäästötili olisi oikeastaan kenellekään se syy, että hei, että Mä en ole aikaisemmin sijoittanut. Nyt on osakesästötili, jes. Nyt mä sijoitan, kun tässä on tämmöinen ohut, ohut niin vero, verohyöty käytännössä. Ja mä en niin näe, että se on millään tavalla game changeri, Se, mitä osakesästötilissä pitäisi tehdä, sen ehdottomasti pitäisi sallia. Sen, sen ei pitäisi olla osakesäästötili, vaan sen pitäisi olla sijoitussäästötili, koska se ää, osakesijoittaminen, osakepoiminta ei sovellu kaikille. Se vaatii työtä, se vaatii aikaa. Se on mun mielestä vähän, niin kuin jopa, hö, vähän jopa sinänsä hölmöä, että me pakotetaan ihmiset osakepoimijoiksi – koska, joo, se on hyvä harrastus, se on erittäin hyvä olla kiinnostunut talouden asioista näin, mutta monille fakta on se, että suora ETFs olisi paljon parempi ratkaisu siinä mielessä, se verohyöty, voisi käyttää. Ruotsin mallihan on tämmöinen esimerkiksi. Mutta siis meitä niinku isoa kuvaa, niin mun mielestä mä oon, mä oon tosi, tosi iloinen siitä, että meiltä viimeisen kymmenen vuoden aikana on, on tämä sijoittaminen on valtavirtaistunut. Jo, on, on tämä edelleen niin pienen porukan toimintaa, mutta meillä on semmoinen alustava kulttuurimuutos tuolla. Ja se mitä sanoit, että mun on niin kuin, niin kuin kai, mitä pitäisi tapahtua ennen kaikkea sen sijaan, että me luodaanko joku uusi verosysteemi tai luodaanko joku osakesäästötili, semmoinen, tämmöinen muutos. Meidän pitäisi saada aito kulttuurimuutos aikaan siihen, että sijoittaminen olisi, olisi, olisi niinku jees, ihmiset ymmärtäis enemmän näitä asioita käytännössä. Se negatiivinen stigma, mikä meidän sijoittamiseen Suomessa liittyy, on siitä pitäisi päästä eroon, pikin miten käytännössä ihmiset ottais enemmän vastuuta omista talousasioistaan. Se sokea usko ja luottamus siihen, että isoveli eli valtio hoitaa kyllä niin kuin kehdosta hautaan välissä, niin se on, se on tavallaan, siis vaikka se hoitaisikin, niin siinä ei ole mitään pahaa, että sä itse, huolehdit myös omista talousasioista, että saat, saat taloudellista liikkumavaraa varaa ja vapautta käytännössä. Et siinä mä, mut iloinen, että se kulttuurimuutos on lähtenyt liikkeelle ja muistan niin ihan selvästi, että se on ihan käsin koskelta nähtävissä. Minkälainen se stigma on? tai minkä muodon se ottaa? Musta ei ihan, äh, en, kyllä sitä ehkä vähän havaitsee, mutta mä en ihan ehkä ole nähnyt sitä yhtä tarkasti kuin sinä. Äh, no, olet, no, on se on, onhan, siis onhan se edelleen vähän, vähän, vähän sitä, että jos katsoo vaikka miten niin kuin negatiivisesti meidän niin kuin poliittisessa ilmapiirissä suhtaudutaan, suhtaudutaan niin. Niin kuin sijoittamista ko kohtaan. Että ei niin kuin sen, sen sijaan, että me oikeasti kannustettaisiin siihen. Se, että, meillä niin kuin käytännössä talousopetuksen niin kuin määrä koulussa, ottaen huomioon, miten tärkeitä asioita niin kuin, en mä tarkoita, että koulussa pitää opettaa, lukea jotain Benjamin Grahamin tota, todellakaan, mutta se, että ymmärrettäisiin käsite korkoa korolle, olisi suhteellisen niin. Niin kuin hyödyllistä, ihan niin kuin peru, talous, talousopetusta koulussa siinä, että ymmärrettäisiin nämä peruskäsitteet, käsitteet. eihän se edelleenkään, niin kuin, se siis, jossa, siis, siis, no, siis jos, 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 haluat niin kuin katsoa, katsoa, jos haluat mennä sinne niin kuin surulliseen päähän tavallaan katsomaan, millä tasolla se ymmärrys on, niin, niin me, me lukemaan jonkun talous, jonkun sijoitusaiheisen jutun, mikä on näissä iltapäivälehdissä. Meitä lukee sitä kommenttiosiota, sitä kaatopaikkaa tonkimaan sieltä. Se niin antaa sen kuvan, mikä se, mikä <laughs> se si näkemys näistä yeah. asioista on. To be fair, no, kansan ja syvissä. sama Mika-artikkeli. <laughs> joo, no, joo fe, jo, kyllä, mutta sitten sijoitusaiheessa, siellä, siellä, siellä on, se, niin kuin se kansan syvärivi, sieltä tulee, tulee se ää, ää, ääni. Mutta kyllähän, siis, kyllähän, se poliittisessa keskustelussa näkyy totta kai. Mutta mm, se, se, tavallaan, mutta se on edelleen niin, tämä Mielestäni se on magea, että tämä muutos, kun hyvin moni muutos lopulta meillä lähtee aina, ne voi olla valtiokeskeisiä, että valtio ohjaa johonkin suuntaan. Tässä ei ole kysymys siitä, vaan tämä lähtee ihan siitä, että ihmiset itse ovat valveutuneempia näistä asioista ja ovat kiinnostuneempia. Meillä on syntynyt tämmöinen tosi laaja ekosysteemi, mitä osa teki vai te vaikka te olette mm. niin kuin, talous, te olette siellä talouskenessä, haluaisitte tehdä, siellä, me ollaan puhumassa sijoittamisessa tässä, me te, oh, edistämme sitä mikroekosysteemiä siellä alla yes. koko ajan. Tästä pitää kiittää Viliä, joo, koska siis Vilihän on, mä tiedä, jos tämä olisi vaan mun podi, niin mä en tiedä kuinka paljon me oltaisiin tässä kenessä, ja mä en tiedä kuinka paljon mä itsekään olisin tässä skenessä, mm. koska tämä on vähän niin kuin mulle ja Vilille tämmöinen, niin että me opitaan toistemme niin mm. intresseistä paljon, niin tää on, kiitos Vili tässä jaksossa pakko mm. sanoa, koska tämä on kyllä, tämä on siisti ollut tutustua tähän maailmaan. Mm. Ole hyvä. Mm. Ei, mutta <laughs> se on, se on, tota, on, on se, Tietenkin se on tosi tärkeä asia! Ja, ja tota, se, ne avaimet löytyy niin kuin kaikille, niin, niin se ymmärryksen kasvattaminen niin varmasti niin kuin Suomelle ja Suomen taloudelle erittäin niin kuin tärkeä asia. Siis siinä on jo kahta sanaa. Siis meillähän fakta on se, että meillä niin kuin sijoitusvarallisuus on selvästi matalin Pohjoismaista. Se on tosi surullista. Meidän varallisuus on käytännössä heidän omistusasunnossa, mökissä ja metsässä käytännössä. Metsä ei mitä saa mitään pahaa. Toki mä väitän, että aika moni ei katso sitä niin kuin sijoituskohteena, vaan se on tullut sitten perinnön tai per, perinnön mukana tai näin. Että se on, niin kuin, tai, et, ja, mutta näissähän se on käytännössä. Ja sitten niin että et saadaan sitä, niin se on kansantaloudellista totta kai. Siis se on, sehän on ihan selvää, että se ottaa painetta. Se, se kasvattaa verotuloja, mikä on ihan, ihan niin kuin itsestäänselvä. Se on niin kuin suoraa vaikutusta. Ja siinä tulee epäsuoria vaikutuksia paljon. Siinä tulee myös ihan, ihan niin kuin sitä, että ihmiset on, voi helpommin, niin kuin it, on, on vähemmän riippuvaisia valtiosta ja myös niin kuin voivat käyttää niin kuin myös valtion, helpom, eivät tavallaan vaadi valtion rahoitusta joka asiaan siinä mielessä, mikä on siis hyvä. Että ottaa taas valtiolta taakkaa siinä niin kuin, siinä niin kuin, niin kuin menopuolella periaatteessa pois. Mitä siinä, ei, niin kuin, siinä on mitään. Siinä ei, ole, siinä ei sinänsä ole, ole on ole, ole niin kuin lähtökohtaisesti mitään negatiivista. Negatiivista on sitten, kun sijo- on niin kuin liikaa sitä varallisuutta. Vähän niin kuin, okei, okay, se ei ole sijoittajien itse tekemään, niin alkaa olla se tilanne, että kun se öljyrahasto alkaa olla niin liian iso, niin heillä on oikeasti ongelma sen kanssa, että sitä rahaa on liikaa. <lacht> <lacht> se näkyy, niin kuin alkaa näkyä inflaationa joka, joka, joka paikassa. Näin, mutta, tai siis niin kuin, ja, mutta mut joo, mutta sekin on aika positiivinen ongelma verrattuna tähän. Joo, ei se on ihan se on totta. Tota, teillä on ollut öö, tämmöinen mallisalkku, öö, jota te olette niinku, no, sijoittaneet omaa rahaa siihen ja sitä kautta myös tullut vähän lihaa luiden ympärille enemmän kuin, kuin pelkkä suositusten antaminen ja, ja sivusta kattaminen. Niin, mutta lähinnä ehkä se, että jos nyt joku on sijoittanut vähän tai harkitsee sijoittamisen aloittamista, niin niin sanoit tuossa, että osakepoiminta ei, ei sovellu läheskaan kaikille ja, ja sitten tietyille ihmisille se sopii, mutta ehkä kaksi osainen kysymys, että tavallaan onko suurimmalle osalle parempi oikeasti ostaa vaan laajasti indeksejä ja, ja sitten unohtaa ja, ja pitää rahat siellä ja pyrkii jonkinlaiseen kuukausisäästämiseen, jotta se on aika automatisoitu, jolloin kuitenkin loppupeleissä saat sen keskiarvoisen markkinatuoton ää, aika pienellä vaivalla tai mm -hmm. lähes nolla vaivalla, vai sitten taas, jos joku on silleen, että mä, mä pystyn kyllä tekemään ylituottoa, mä, mä, on, mä teen alfaa markkinalla, niin, niin, jos nyt lähtisi rakentaa tämmöistä äh, mallisalkkua alusta saakka tä, tälle vuosikymmenelle, tälle absurdille vuosikymmenelle, <tosikymmenelle> niin mikä olisi, mikä niin semmoinen hyvä ajattelumalli? Ei tarvitse yksittäisiä osakkeita nyt suositella, jos ei halua, mutta tavallaan mi, miten sitä kannattaisi miettiä nyt, kun on niin epävarma tilanne? <tosikymmenti> tota, nyt oli niin monta kysymystä, että pitää hetki äh, jos Isäkilt tarttunut tähän huono se tuntuu. niin, tältä, se näyttää vierasta. Mä mietin, että ekana jos lähdetään sitä ensi hetken, jos puhut mallisalkusta ekana, se kysymys oli siis... Eka, niin se että kannattaisiko suurimman osa ihmisistä niin, ei, joo, se osakepoiminta. Siis jo, siis, siis, no siinä mielessä siis faktahan on se, että jos minä vaikka voitan indeksin, niin sitten tavallaan sun pitää hävitä, jos me ollaan markkinaa. Me voidaan molemmat voittaa. Eli tässä täs ei semmoista nuorisomi kaikki pelaa systeemiä, se on rakennettu valitettavasti. <Summe> Eli siinä mielessä siis vastaus on kyllä enemmistölle. Kustannustehokas ETF on paras ratkaisu käytännössä, indek- lah lah lahjaitettu lahj äh, se mikä on hyvä, hyvä tiedostaa, pääomamarkkina on yksi maailman kilpailuimpia markkinoita. Joka päivä, parhaillaan kun puhutaan SBSpeak, niin, niin kun iso, iso joukko 10 niin kuin tuhansi, kymmeniä tuhansia, kymmeniä satoja tuhansia itse asiassa, niin fiksu, ihan fiksuja, hyvin koulutettuja, kovasti motivoituneita kavereita marssii Frankfurtissa, Lontoossa, Pariisissa sinne finanssikeskuksiin ja Suomessa toki vallillaan ja Aleksanterin kadulle. Ja niin, kaikki, ne kaikki lähtee sinne areenalle tappelemaan niistä samoista tuotoista teidän kanssa. Mä, mä olen joskus niin sanon oikeasti, että välillä tuntuu, että, että satasen juoksimella 10 sekuntia olisi helpompaa kuin osakemarkkinoilla ylituntun tekeminen. Ihan oikeasti. Koska tämä on niin tää on, tää on, mä väitän, että on yksi maailman kilpailun pilaaja. Oikeasti. Tota, eli siinä mielessä tavallaan ne realiteetit on, että jos et saa valmis panostamaan ja pistämään eforttia siihen, niin ylituntun saaminen on todella, todella vaikeaa käytännössä. Sitä, se, on, se, on, se karu re, realiteetti. Tarkoittaako sitä, että kaikkeen kannattaa luovuttaa eikä yritä edes osakesijoittamista? Ei tietenkään tässä on myös, ei tämä binäärinen, ei tämä nolla tai sata vaihtoehto. Monille myös, jos on samaan aikaa tosi kiinnostunut taloudesta, haluaa oppia. Totta kai sijoita osakkeisiin. Se on ihan loistava tapa oppia niistä yrityksistä, ymmärtää taloudesta. Plus se on aika hauskaa, jos siis dikkaa siitä. Pistä 75 pinnaa indekseihin kuukausisäästöllä ja sitten 25 pinnaa pidä osakkeessa. Jos sä et viittaa indeksiä siinä, mikä on ehkä suhteellisen todennäköistä, niin fine. Mutta se ei niinku dramaattisesti pilasta sun tuottoja, sä saat sen kuitenkin niinku aineettoman pääoman kasvuna, kun sä opit enemmän ja se on mielekkäämpää sulle käytännössä. Et siinä mielessä niin ehkä tuommoinen niinku välimallia miettii, ja pikkuhiljaa, jos huomaa, että osakepoiminta onkin hyvä ja mä oonkin hyvä tässä ja tämä onkin kiva ja mä oon löytänyt se oma juttu, niin siellä sit sä voit niinku muuttaa sitä painoa pikkuhiljaa toi on, mutta toi on tavallaan ehkä se, miten mä miettisin sitä niin osake, osakesijoittamisen puolta, että kunnioita sitä markkinaa, tiedosta ne reunahdot, mutta samaan aikaan niin älä niin kuin anna sen lannistaa sua. kuitenkaan. Mutta samaan aikaan myös tiedosta se, että jos sä painat sata pinnaa sä häviät 20 vuotta putkeen indeksille selvästi, 30 vuotta, ihan mikä tahansa aika, niin se ero on tosi brutaali. Korko korolle, jos se toimii 2 prosenttiakin väärään suuntaan, niin sä oot, sä oot, se harrastus on maksanut aika paljon siinä aikana. Tota, sitten millainen mallisalkku, tota, millainen salkku tälle tulevalle vuosikymmenelle, tämmöinen kysymys. Ää, jos lähdetään miettimään, mistä se osakkeen tuotto muodostuu, sulla on kolme komponenttia, mistä se muodostuu. Ensimmäinen on tuloskasvu. Tuloskasvun taustalla on totta kai yhtiön liikevaihdon kasvu. Tulossa ne ei voi kasvaa ilman liikevaihdon kasvu niin pitkällä aikavälillä, eikö niin? Marginaali lopulta tulee 100 prosenttia vastaan, jos se ei muuta, Eiks niin? Ää, firma jakaa osinkoa mikä on täysin liitännäisessä tulokseen pitkällä aikavälillä, ja ne kertoimet muuttuu. Eli firmasta voi tulla, vaikka nyt mitä on käynyt viimeisen puolen parin vuoden aikana Applessa, niin Applen kertoimet on tuplaantunut paikalla. paikallaan. Mutta niin kuin aikaisemmin sanoin tuossa pitkällä aikavälillä, ää, tuloskasvu on ainoa asia, on väliä käytännössä. Kertoimien heilunta on ihan kohinaa, jos otetaan kymmenien vuosien periodi käytännössä. Eli pitkään sijoittajan, niin pitäisi löytää yhtiöitä, keskittyä yhtiöihin, mitkä kasvaa, mitkä luo arvoa. Koska se on se ratkaiseva. Sen sijaan, jos niin pitäisi nyt ostaa 10 osaketta, pitää niitä tästä ikuisuuteen. Totta kai se riippuu jos, jos strategia on tehdä päivätreidausta, niin sitten tämä on. Sä oot varmaan lopettanut kyllä hyvissä ajoin kuuntelun siinä vaiheessa. Mä luulen tässä, mutta <laughs> tota. Mutta siis, jos mietit niin pitkään tästä sijoittajia, niin että jos sä ostat keskinkertaista firmaa, se on tosi halpa, yes. Sitten se, firma, se arvostus korjaantuu, joo. Mutta sitten se ei tuota arvoa, koska se on huono firma sille ole ja muuta. Niin ei, sen tuotto ole kovin kaksinen käytännössä. Se perustuu siihen pitkälti, että joku haluaa maksaa sulle enemmän siitä huonosta firmasta. Mutta jos sä hyvää firmaa, mikä sä tiedät, että on viiden vuoden päästä arvokkaampi. Jos sä maksat siitä nyt vähän ylihintaa nyt, niin se, kyllä se niin kuin, ainas, vauhti korjaa virheet siinä, ja se vauhti on tästä tapauksessa tuloskasvu käytännössä. En sano, että kannattaa nyt ryhdytä ostamaan Nasdaqista kaikkia tekkiosakkeita. Se ei ole se pointti. Mutta siis semmosia, kysy itseltäsi, uskonko mä tämä, että tämä firma on arvokkaampi viiden tai kymmenen vuoden päästä jos sä uskot siihen, jos sä näet sen, niin ne on niin tavallaan, mitä kannattaa lähteä niitä, koska edelleen se, mä väitän, että jos otetaan kymmenen vuoden periodi pitkäjänteisen sijoittajalla, ja sun salkun tuotto, mä väitän, että siinä on aika vahva linkki siihen sun yhtiöiden, salkuyhtiöiden tuloskasvuun sen kymmenen vuoden aikana. Väitän, että se korrelaatio on vahvempi, mitä moni uskookaan riippuen strategiasta, eli disclaimer riittyy tosi paljon strategiasta. Jos strategia on vähän semmoinen osta pidä tyyppinen, mikä ehkä enemmistölle varmaan on ja mikä on vaito enemmistölle hyvä semmoinen. Mitä enemmän se veivaat salkkuun, se enemmän se todennäköisesti sen se heikennät otseas koko ajan. Niin putoaa veistoa aika vaikea ottaa niin. kiinni vai mikä se, se? Lausadus on. Niin, siis, niin, ja tämähän on by -way teknologia maailmassa myös vähän niin viitaten siihen aiempaan, niin meillä on tämmöinen tietty, ei nyt, fine, no meillä on tämmöistä vinerteiksi -er de tässä, mutta meillä on myös niin kuin sitä, että tämä teknologia maailma mahdollistaa tavallaan yhä en enemmän sen, että meillä on historiassa ollut pörssissä aika vahva ja taloudessa tämmöinen to mean. Eli tavallaan niin kuin paluu normaaliin varmaan huono suomennos. Eli se, että jos firma on riittävän kauan huono, niin jossain vaiheessa se palautuu niihin keskiarvotuottoihinsa, kun se saa hommia kuntoon. Siellähän kovasti yritetään tehdä, että saada hommia kuntoon ja se, joka yliperformoi, niin kilpailu ja palauttaa takaisin. Mutta tässä digiajassa niin tätä tapahtuu yhä vähemmän. Meillä on nähty itse asiassa pitkään se, että huonommista tulee yhä huonompia. Ne vajoo yhä syvemmälle sinne kuoppaan katsotte jotain vaikka niin kuin tavarataloyhtiöitä. Se veitsi on, vain semmos veitsi on mennyt kädestä aika monta kertaa läpi ja aina se vaan jatkaa matkaa ja tuntuu, että vauhti vaan kiihtyy. Sama aikaa toisella puolella Amazonit ja Shopify ja muut, niin jyrää ylöspäin. Niin, niin, tavallaan siinä mielessä mä uskon, että mä uskon, että tuo reverse to meanin puute, puuttuminen tai poistuminen tulee jatkumaan. Se johtuu mielestä enemmän tästä digitalisaatiosta itse asiassa, jolloin tavallaan niin, hyviä, voittavia yhtiöitä, mitkä pystyy tekemään tuloskasvua pitkällä se on se resepti. To mutta toki edelleen niistä ei kannata maksaa ihan mitä tahansa, tietenkään mistään ei kannata. Kaikilla on järkevä hinta. Mutta sen sijaan, että ostat pelkkiä halpoja kertoimia huonoista firmoista, niin se ei ole voittava strategia mun mielestä tälläkään vuosikymmenellä. Toki semmoinen... tämä voi olla vuoden päästä tämä puhe. Ja, <laughs> <laughs> nyt mä vaan <oon> <laughs> <todella, todella> vaarallisia <laughs> <on se>, sanoja. <laughs> se on se riski aina. <laughs> se on se riski aina. <laughs> Kyllä, mutta näkemystä pitää ottaa. Muutenhan, tota, muutenhan näissä hommissa ei mitään järkeä. Niin, muuten se on vähän tylsää. Kyllä. Mm. Tota, voikos mä, voikos mä, vähän, tota, mä en tiedä, mikä tämän jakson, tota, missä vaiheessa me ollaan tässä jaksossa varmaan aika lähellä loppuun vähitellen, niin jollain tavalla ehkä sulkea tämän jakson ympyrä jollain tavalla. Tämä on vähän tämmöinen niin taloudellisen valkovyön tai, tai ehkä sinivyön tota, esittämä kysymys liittyen tämmöiseen niin taloustieteelliseen ennustamiseen. Jotenkin mä kunnioitan sitä, Sauli, että sä oot tosi monta kertaa tässä jaksossa sanonut, että sä et tiedä tai me ei voida tietää, mikä on aika tavallaan raikasta kuulla, <laughs> koska, koska sehän on, tätä moni taloustieteilijä myös sanoo, mutta sitten mä haluan, että mitä sä niin henkilökohtaisesti suhtaudut taloustieteelliseen ennustamiseen ja ehkä etenkin tämmöisen niin ääritilanteista spekuloimiseen, si siitähän me ollaan tässä podcastissakin, meillä ei, ei, nyt todella paljon olla puhuttu siitä, mutta oli meillä Malinen, niin kuin tuossa taas, joka niin kuin puhui todella mm. paljon näistä niin ääretilanteista. tietenkin Malisellahan on, niin kuin pitää muistaa se, että, että, että tai ajatteleva ihminen huomaa, että on niin kuin tietty ero tai on niin kuin muutama argumentti siinä välissä, että väittää, että taloudessa on zombiyhtiöitä siihen, että Euroopasta tulee keskuspankin johtama totalitäärinen tota, kans, niin kuin liittovaltio. Et siinä niin kuin muutama argumentti pitää heittää siinä välissä, mutta jollain tavalla kuitenkin kun kun, tämä nyt on vaan niin kuin mun näkökulma tähän, tämä on ehkä huono vertauskuva, mutta mä ajattelen Pohjois-Koreaa ja siitä, miten jossain Kim Jong-unista puhutaan välillä, että silloin kun Kim Jong-un tulee uutisiin ja sillä on nämä sen ydinaseet, niin suurin osa ihmisistä sanoi, että no, mutta tämä nyt on vaan tämmöinen niin kuin pieni valtio, jolla on noita ydinaseita välinä haluaa pullistella. Mutta sitten toisaalta se toinen puoli siinä on se, että Miksi me teeskennellä että nämä jo oikeita aseita? Miksi me teeskennellään, että tämä ei ole oikea diktatuuri, että tämä niinku, dynamiikka ei jossain vaiheessa saata niinku, jollain arvaamattomalla tavalla raueta ja sitten se pahin tilanne toteutuu. Et miten sä lähestyt tämmöisiä niinku, nyt etenkin taloudessa? Ei välttämättä tarvitse puhua Kim jong tässä vastauksessa, mutta <hysy> <elät halua>. <hysy> <hysy> Mut, tota, miten sä lähestyt tämmöistä ennustamista, etenkin tämmöisissä ääritilanteista spekuloimista? Niin jo siis, jos mietitään, mietitään tavallaan, siis näitä ääritilanteita, yleensä me puhutaan aina negatiivisista tilanteista silloin totta, Joo, kyllä talouden on. riskeistä. Nehän, nehän ne, saa, to, ne saa, aika paljon huomiota totta kai, ja siis meillä on riskejä, meillä on baitoveudu läpi maailman historian riskejä. Totta kai tämä keskuspankkipolitiikka on täysin absurdi uutta. toki meillä oli aikanaan kylmää sota ja muuta, mitkä on taas niin siis semmoisia omia riskejään, mihin ehkä taas pienemmässä mittakaavassa tämä mainitsemassa Pohjois-Korea voi liittyä näin, mutta siis... Mä, mä niin kuin... Tietyllä tavalla samaan aikaan, niin se, että näiden asioiden ennustaminen on oikeasti täysin mahdotonta. Se, että et joo, että mun mielestä tämä keskuspankkitoiminta keskuspankki, ja tämä valtioiden jatkuva velkaantuminen, se, et, se, että keskuspankit käytännössä rahoittaa valtioita tällä hetkellä, siinä ei ole mitään järkeä. Se, että valtio, me yritetään tällä hetkellä vaurastua lainaamalla itse itsellemme rahaa. Toi on aika Tuo kanssa lausi, jos mä olisin koulussa sanonut silloin, mutta se heitetty varmasti pihalle. Sieltä ei kannata sanoa sunkaan. Nyt sä voit, <laughs> nyt sä voit koittaa sun pihalle. Tällä hetkellä. Ei, mutta siis tämä, mä en tiedä, tiettekö tämän, satu, tai tämän, tämän saksalaisen vapaaehran 2007 1700-luvun, tämän Paroni von mikä, se mikä on. omissa tarinoissaan nosti itsensä, niin su, hän jää suolle jumi ja hän nosti itsensä omasta tukasta pois sieltä. Tämähän on vähän sama homma, mitä me yritetään tällä hetkellä tehdä tässä. Mutta siis pointti se, että eihän niin kuin, siis tommoset, että milloin nämä riskit laukeaa? Kukaan ei tiedä. mutta se on naivia väittää, että se pystyy totta kai siis yksittäisiä kriisejä, niin pystyt jotain asuntokuplaa näitä pystyt tarkkaan ennustamaan. Sen tai sen sä pystyt finanssien kesken, näit sen kuplaa, sä tiesit, että se laukee tässä lähivuosina. Mutta tämmönen, miksi tämä keskuspankkivetoinen talous, niin en, en mä, mä, en tiedä, mä, mä, mä en pysty sanomaan, että mä tiedän millään tavalla, mä väitän aika harva muukaan, pysty, mä väitän, että ne, aiko, oikein kukaan ei pysty sanoa, mihin tämä johtaa. Tää, tässä on, pitää hyväksyä, että tässä voi olla paljon eri outcomeja, niin en mä keskity miet miettimään. Toki mä tiedostan nämä asiat, mutta en mä ohjaa mun sijoituspäätöksiä sen mukaan, koska se on asia, mistä mä en tiedä. Se asia, mistä mä tiedän omasta mielestäni jotain, on osakepoiminta, osakesijoittaminen. Se on asia, missä mä voin oikeasti saada informaatioetua. Mä käytän aikani sinne. Mä keskityn siihen ja sit mä tavallaan, sitten se, on se tavallaan, miten mä sitä ajattelen, että mun mielestä ylipäänsä niin sijoittajan ehkä yksi keskeisiä mun mielestä Ha ongelmia, jos on se, että sijoittajat sanoo, että, sanoo, että, että me ollaan osakepoimijoita ja näin, niin sä käytät valtaansa ajasta siihen, että sä murehdit ja katsot, että ai nyt tänään on S&P 500 vähän laskus ja joo, nyt toi Kiinan presidentti sanoo tota ja nyt toi, jaa, nyt on tämmöinen juttu. Siis sä niin, kun käytät hirveästi murehtimisen ja analysoimasta sitä makrotilannetta, saat tehdä sijoituspäätökset, joo, nyt toi Kreikan tilanne kyllä, nyt toi Kreikan lainaan miinukset, tässä ei ole kyllä järkeä, mäpä myyn osakkeet miksi, et, niin kuin, tavallaan, et, mitä järkeä siinä on ajatella tavallaan, no, jos se, niin kuin, jos sulla on selkeitä triggeriä, että sen sä oot siihen, mit, missä on. jos sä oot makroanalyytikko, ja jos, sun, jos sä haluat makroa tähän niin toi on ihan eri peli, mutta mä väitän, että valtaosa kuulijoista tässäkin, niin todennäköisesti osakesijoittajia. Niin mä väitän, että huonoimpia kooleja, mitä moni tekee, on se, että se makron takia teet. Mä, yhdenkin, mä tiedän useamman tahon, ketkä sillä aikana, kun oli Kreikan velkakirjat, nyt euro hajoaa, mä myyn kaikki osakkeet oli ihan, oli ihan hiton huono aika muuten myydä osakkeet 2011 sen takia. Ja what you know? Ed edelleen. Se pitää muistaa näissä isoissa kriiseissä. Muista niinku, mikä tässä niinku näissä negatiivisissa tämmöisissä uhissa, missä puhuit pohjois korea mikä tahansa. On se, on se hmm. että mikä on mielestä tosi lohdullista on se, että kaikki toimijat maailmassa, kello on vaikutusvaltaa näihin asioihin, tekee kaikkea, että tätä ei tapahdu. Kaikki maailman poliitikot tekee varmasti kaikkea, että Kimi on, on, ei laukaise niitä ydinaseita. Mä en tiedä, onko sillä oikeasti niitä, mutta jos sillä nyt leikitään, että, leikitään, että hänellä on ja ne toimii, toimii niin tota, hän ei tekisi sitä. Keskuspankit ja valtiot tekee kaikkensa, että tämä meidän nykyinen rahajärjestelmä ei romahda käytännössä. Ne varmasti, ei, ei ne ole tyhmiä siellä, kyllä ne siis myös, ne, niin varmasti ne pyrkii pitämään tämän laivan kasassa. Eli tavallaan se myös se, että sä bettaat myös näitä asioita vastaan, niin sähän myös bettaat koko sitä, niin kuin syste se, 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 tavallaan se, sulla on aika isot vastavoimat siellä vastassa. Ja tämä ei tosiaan tar tarkoita sitä, että tämä meidän, siis tämä meidän tämä nykyisellä, että me itse lahjoitetaan, että itse me velasi ei ole kestävä, mutta edelleen se voi kestää ihan loputtomiin, sen takia se ei niin kuin mun sijoituspäätöksissä, siis se ei vaikuta mun niin kuin osakepoimintapäätöksiä päätöksiä näihin tietenkään. Siis siinä mielessä, eli mä keskityn, eli fokusoidu siihen, mikä on se sun oma juttu. Eli mikä se sun sijoitustrategia. Me taas by the way palataan sijoitustrategiaan, mistä me puhuttiin aikaisemminkin. Sulla on se tietty sijoitustrategia keskitys siihen. Jos se on isojen makroeventtien ennustaminen, sitten way, niihin kannattaa sijoittaa cds kautta, credit default swappien kautta. Se on paljon tehokkaampaa kuin sitten. Mutta mä luulen, että kuulijat ei harva, aika harva tekee sitä. Pitkä vastaus, mutta joo. Siis sinänsä, pitkä että, kysymys pitkä, joo, mutta sinänsä mä, oon, sinänsä, mä oon, ihan niinku, mut mä oon, mä, Pitkällä aikavälillä It pays to be an optimist. Kannattaa olla optimisti mm, oikeasti pitkällä Se Tämä maailmantalous, tämä markkinatalousjärjestelmä on kuitenkin aika magea juttu, oikeasti. Tämä on, tää on niinku, tää elintason nousu, mikä me ollaan niinku saatu. Ei kukaan ole sata vuotta sitten uskonut, että me ollaan tähän. Kukaan ei olisi uskonut niinku, sotien jälkeen, että me ollaan päästy tähän oikeasti. Ei kukaan olisi uskonut tavallaan, miten korkea elintaso sa me pystytään saavuttamaan. Tämä koko talousjärjestelmä on rakennettu, rakennettu siihen tavallaan optimoitu sitä varten, että se kasvattaa meidän kaikkien elintasoa tulevaisuudessa tavallaan. Ja siinä mielessä niin kun se on mun mielestä tavallaan edelleen, niin mä pitkällä aikavälillä mä tykkään olla kaikesta huolimatta aina optimisti. Ja se, on, se, on niin kun, se, on, ehkä yksi, mikä, minkä on myös sijoitusuran aikana oppinut, että se jatkuva, murehtimi, se jatkuva semmoinen murehtiminen näistä tai näkyvissä möröistä tai tummista pilvistä, niin se ei ole, se ei ole hirveän fiksua. On hyvä tiedostaa ne, mutta se, että sä käytät kaiken energiasi aikaisin niistä märehtimiseen, niin se ei ole se ei ole mun mielestä fiksu. Ja se on meitä, myös huomattavasti niin. mukavampaa olla optimisti, jos vaan pystyy. Eikö niin? Siitä siitä niin. On hyvä lähteä. Ja, mel, ja, me, ja a, melkein aina pystyy, pystyy, ole, pystyy, olemaan sitä. sitä. Totta kai on siis tila, tilanteita, niin kuin milloin se on, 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 hankalaa. Kyllähän sitä... Kyllä sitä silloin keväälläkin, silloin yhtenä, yhtenä yönä silloin tosiaan, mistä puhuin, se, se, kuuluu silloin, kun keskuspankit, se markkinan luottamus keskuspankkeihin oli koetuksella kyllähän se silloin itselläkin oli vaikea olla optimistisia, että, et onko tämä oikeasti tässä, koska tämä on luottamusjärjestelmä, mutta... Mä istuin Fatser Cafe syömässä bananasplittiä ohi menuun sinä päivänä, kun Dove Do, Do tippui 10 pro-, tai 11 prossa, ja sit mietittiin siellä, että jaha, syödään ainakin bananasplittiä, <kacht> ei mitään muuta. Onko tämä viimeinen bananasplitti, jonka <Pain quedin t Layin> mä koskaan syön? Ei ollut. Ei ollu, toivottavasti. Hei kiitos ää, tästä, kiitos, täs oli tosi mielenkiintoista hauskaa, kivu tulemaan ja kiitos kaikille kuuntelijoille, katsojille, tehkää fiksuja sijoituspäätöksiä ja kertokaa kommenteissa, mikä teidän lempiosake on. Palataan asiaan, moi moi. Kiitos teille. Stay vaikka. safe, kiitos, kiitos. paljon. Amen.